Joo. Tässä on nyt niin kuin tulossa aikamoinen tykitys sitten tällaisia lyhyitä tai niin kuin pidennetyn hissipuheen tyyppisiä esittelyitä eri tutkimushankkeista, ajankohtaisista sellaisista, ja sitten meillä on varattu aikaa myöskin kysymyksille ja keskustelulle, ja tosin per aihe aika niukasti, mutta sitten sinne loppupuolelle, kun on saatu käyty nämä kaikki läpi, niin siellä on vähän pieni hetki aikaa sitten käydä laajempaa keskustelua tästä. Ja teknisenä huomiona se, että nyt kun jatketaan 10-2 saakka käydä näitä hankkeita läpi, niin sitten meillä on kahvitauko. Se on tämän välietappi siinä sitten, niin voidaan pysähtyä hetkeksi ja jatkaa myös keskustelua siinä tauon aikana. Lyhyesti taustasta, että tämä tavallaan avaa tämmöisen seminaarisarjan, joka tässä syksyllä viedään läpi. Ja alkuperäinen ajatus oli se, että tuodaan Luonnonvarakeskuksen tutkimustoimintaa vähän laajemmin esimerkiksi. Nyt tässä hyvin pitkälti keskittyy luketoiminnassa niin huomioina niin asiantuntijatehtäviä ja erityyppisiä laskentoja vähän niin kuin siihen tekniseen tekemiseen. Ja sitten tämä laaja ja aika monipuolinen tieteellinen tutkimustyö on jää vähän niin kuin sen taustalle, niin on hyvä niin kuin tavallaan keskittyä ja pysähtyä miettimään myöskin ja katsomaan, että mitä ne tutkimushankkeet tuottaa, koska siellä on hyvin paljon sellaista mielenkiintoista menossa, joka ansaitsisi tulla vähän laajempaankin tietoisuuteen. Tämä on yksi yritys siihen suuntaan. Ja sitten jatkossa tämä tilaisuus, joka keskittyy nyt tähän ilmastopolitiikkaan, on vähän tämmöisellä laajemmalla jakelulla. Täällä on vähän muitakin tutkijoita kuin luketutkijoita. Ja myöskin yleisönä on vähän laajempia sidosryhmiä kuin pelkästään ministeriön porukkaa. Mutta sitten tässä syksyn mittaan toteutetaan sellaisia tilaisuuksia, missä esitellään sitten ministeriön välillä näitä luken tutkimusohjelmia. Mutta aloitetaan tällä maankäyttösektorin ilmastopolitiikka-aiheella. Meillähän on tuolla ruudun takana netin kautta seuraamassa myöskin yleisö, jotka myöskin toivotan tervetulleeksi tähän, ja muistutuksena, että tämä jää myös tallenteena sinne nettiin jälkikäteen katsottavaksi. Ja koska tämä menee narulle tämä homma, niin sitten tässä on vielä sellainen tekninen juttu, että jokainen esiintyjä varustetaan mikrofonilla, ja jotta se tulisi talteen tämä esitys. Ja sitten aina silloin, kun esiintyjä on tämä esiintymä, se joka on seuraavaksi tulossa esiintymään, niin siinä on vaikka sen edellisen esiintyjän esityksen loppuvaiheessa voisi tulla tänne sivuun, niin laitetaan sitten tämä toinen mikrofoni päälle, niin saadaan pyörimään tämä homma joustavasti. Oikeastaan tässä nyt nämä aloitussanat, mitkä ajattelin sanoa, ja varmaan lähdetään sitten eteenpäin, ellei Raitsalla ole mitään lisättävää tähän, mitkä ole, niin päästetään Raisa varsinaisessa asiassa Estradille, eli Raisa Mäkipää Luonnonvarakeskuksesta näkytään ensimmäisen esityksen, jonka otsikko on maankäyttösektorin kasvihuonekaasutase ja turvemaiden ilmastotoimet. Ole hyvä, Raisa. Kiitos, Mikko. No niin, hyvät naiset ja herrat, minulla on ilo olla tästä Luonnonvarakeskuksen tutkijakaartin ensimmäinen puhuja, ja mun aihe on, kuten Mikko sanoi, maankäyttösektorin kasvihuonekaasutase ja turvemaiden ilmastotoimet. Maankäyttösektorilla on sekä päästöjä että nieluja, ja kun puhutaan ilmastotoimista, niin tämä asia voitaisiin sanoa niin päin, että maankäyttösektorilla voidaan sekä vähentää päästöjä että vahvistaa nielua, jotka on molemmat siis ilmastonmuutosta hillitseviä toimia. Ja tässä kuvassa tätä asiaa yritän havainnollistaa sitä kautta, että mitä meidän kasvihuonekaasuinventaarion mukaisesti on maankäyttösektorin päästöt ja nielut. Täällä nollan alapuolella negatiivisena lukuna näkyy nielut, joita on siis metsämaa on hiilen nielu, puutuotteetun hiilen nielut ja sitten puolestaan viljelysmaa ruohikkoalueet on päästölähteitä. Ja sitten sekä päästöjä voidaan hillitä, että nieluja
kasvattaa, ja tästä tänään on monessa esitelmässä kysymys. Mitä tulee sitten metsiin, niin myöskin metsissä on sekä hiilen nieluja että lähteitä, joten sama peli. Jos halutaan ilmastotoimia tehdä metsätaloudesta, niin se onnistuu sekä hiilinieluja vahvistamalla että päästöjä vähentämällä. Ja niitä päästöjä tulee erityisesti turvemaametsien maaperästä, siis ojitettujen metsätalouskäytössä olevien turvemaiden maaperästä. Ja tässä edelleen päästöt on tuolla nollan yläpuolella, tuo turkoosi on sen suometsien suurkansisten maiden maaperän päästöt. Ja tuolla nollan alapuolella on ne nielut, siellä on kivennäismaan ja turvemaan puuston katua. Biomassan hiilivarasto on hiilinielu ja sitten kivennäismaiden maaperä on hiilinielu. Ja turvemaan metsikin kokonaisuudessa on hiilinielu, vaikka siellä on sekä siis päästöjä maaperästä että nielu siellä. Katsotaan vielä vähän lisää tätä maaperäasiaa ja näitä pinta-aloja, mitä meillä maankäyttösektorilla sitten tämän päästötaseen muodostaa. Tästä mä haluan teidän kiinnittyvän huomiota siihen, että täällä on erittäin pieneltä pinta-alaosuudelta, siis 4 miljoonaa hehtaaria turvemaa peltoa, niin sieltä tulee päästö yhteensä 8,7 miljoonaa tonnia hiilidioksidia. Jos sitä vertaa aina niin muihin, se on päästöjä turvemaa metsistä, jota oli 5 miljoonaa hehtaaria, niin reilu 7. Valheen siitä lopputuloksesta, siitä kartasta, jossa on jokaiselle kuvioille
meidän käynnissä olevasta tutkimuksesta niin koko maalle, josta metsänomistaja voi itse katsoa, että missä on ne kohteet, joiden käsittelyä täytyy pohtia. No, miten niitä turvemaametsien tai peltojen päästöjä sit voidaan vähentää? Yksi keinopatteri on siitä, että pysäytetään sitä turpeen hupenemista, jos mahdollista. Ja se on mahdollista onnistuessaan sillä, että nostetaan sitä pohjaveden pinnan tasoa. Kun ojat on syviä, niin siellä on paksu turvekerros, joka hajoaa ja tuottaa sen takia suuret hiilidioksidipäästöt. Ja puuston kannalta tämmöinen niin kuin paksu aerobinen turvekerros ei ole ollenkaan välttämätön, vaan juuristokerros 30 senttiä riittäisi puuston kasvulle monin paikoin oikein hyvin, erityisesti näillä ravinteisimmilla paikoilla, joista ravinteita riittää. Joten semmoinen metsänkasvatusketju, jossa nostettaisiin tämä pohjaveden pinta ylemmäs, mutta ei kuitenkaan tulvitettaisi, jos se nousee pintaan saakka ja koko joko turvekerros on aina anaerobinen, niin sieltä tulee metaanipäästöjä, sillä täytyy olla hapellinen pintakerros turvetta, jossa se hapettomissa syvemmissä kerroksissa muodostunut metaani tulee hapetetuksi, eli ei aiheuteta lisää metaanipäästöjä. Ja kuinka tämä nyt sitten voitaisiin tehdä, niin testataan sellaista menetelmää, että se pohjaveden pinta hallitaan puuston määrää säätelemällä jatkuvapeitteiseen kasvatukseen siirtymällä. Tästä on konseptipaperi on olemassa, jos joku kiinnostuu tekniikasta ja siitä, että mitä meidän tutkimus tällä hetkellä pystyy tästä sanomaan onnistuessaan kustannustehokas ja päästöjä vähentävä ja vesistökuormitusta vähentävä, siis onnistuessaan. Ja tällä hetkellä empiiristä tutkimusta tehdään tämmöisen käytännön mittakaavassa, että me saadaan verifioitua, että näin todella tapahtuu, mutta mallien perusteella niin näyttää lupaavalta. Mutta niitä käytännön mittakaavan koetoimintaa ja niitä pilottimetsänomistajia, jotka ottaa tämän käyttöön ja katsoo, että missä toimii, niin niitä me seuraavaksi sitten tarvitaan. Sitten vielä vähän yhteenvetona, että millä keinoilla metsien hiilinielu voi vahvistua ja maankäyttösektorin saavuttaa hiilineutraaliuden, niin täällä nämä keinot on, pysäytetään metsäkato, lisätään puuston kasvua, vähennetään turvemaiden maaperän päästöjä, täällä puututaan jo peltopuoleenkin ja pienemmillä hakkuilla nielut vahvistuu ja käytetään puuta pitkäikäisiin puutuotteisiin. Ja tämän tilaisuuden teema oli myös se, että nostetaan ja keskustellaan tutkimustarpeista ja tässä on tämä lista, mitä tähän esitelmään ja aiheeseen liittyen on mielessä. Kiitos. No niin, nyt olisi aikaa ehkä yhteen kahteen nopeeseen kysymykseen. Syntykö jollakin jotakin ajatuksia tähän kohtaan? Siellä nyt täytyy varmaan juoksuttaa tätä mikkiä, koska me halutaan saada nämä kaikki kysymyksetkin tuonne eetteriin. Voitte esitellä itsenne samalla, kun kysyt. Mä oon Jaana Kaipanen, maa- ja metsätalousministeriöstä. Toi metaani nyt mua itse asiassa kiinnostaa, kun mä ymmärtäisin niin, että metaani on enemmän täällä niinku kosteus ja luonnontilaiset suot puolella ja nimenomaan just se, että se tässä ojitetussa soissa ei ole se ongelma. Niin miten tämä metaani tässä nyt kytkeytyy tähän hommaan? Niin.
metaanin hapettajia on siinä hapellisissa turvekerroksissa ja se syvemmissä turvekerroksissa hapettomissa olosuhteissa muodostuva metaani ehtii siihen hapettua. Sitten jos me ehdotetaan sellaisia viljelymenetelmiä, joissa nostetaan pohjaveden pinta korkeammalle, niin riski on tietysti sellaiset tulvatilanteet, jolloin se vesi on niin korkealla, että se hapellinen kerros on olematon tai ohut, jossa riittävää, niin kuin, jossa ei tapahdu riittävän paljon metaanin hapettamista, että se tulee sieltä se riski. Ja tämä täytyy hallita, kun me testataan uusia menetelmiä. Niin, kiitoksia tästä kysymyksestä. Nyt on aika mennä eteenpäin. Tosiaan sinne loppuvaiheisiin on sit varattu vielä vähän aikaa keskustelulle. Ne voitte miettiä niitä kysymyksiä ja jututtaa myöskin tutkijoita tuossa kahvitunnin aikana. Ja myöskin tilaisuuden jälkeen vielä tutkijat on täällä paikalla, että voi keskustella heidän kanssa. Mutta seuraava esittely, sen pitää Jussi Uusivuori ja sen otsikko on Ilmastoviisaan maankäyttösektorin kannustejärjestelmät. Ole hyvä Jussi. Kiitos Mikko. Taustasta sen verran, että mä olen ekonomian ja politiikan tutkija. Tämä otsikko antaa niin kuin mahdollisuuden vähän niin kuin ilmastoviisastella. Ja ensimmäinen niin kuin viisastelun kohde voisi olla kysymys, että onko mitään eroa ilmastoviisaalla ja ilmastoälykkäällä politiikalla. Mutta ei siitä nyt sitten sen enempää. Aloitan toteamuksella, että maankäytön ilmastollisia ulkoisvaikutuksia, siis hyötyjä ja haittoja, ei politiikassa ole otettu huomioon. Tämä on niin kuin toteamus, jota itsekin olen aikaisemminkin viljellyt, mutta täytyy nyt sanoa, että tämä niin kuin pitää enimmäkseen paikkansa, mutta ei niin kuin täydellisesti. Että globaalilla tasolla kyllä löytyy niin kuin esimerkkejä, joissa niin kuin ohjauskeinoja on otettu käyttöön maankäyttösektorilla. Kalifornia, Uusi-Seelanti. Ja sitten toisaalta täytyy kyllä todeta myös se, että kyllähän EU:n, Euroopan unionin metsiin kohdistuva vertailutasojärjestelmä. Kyllähän se on niin kuin maankäyttösektoriin kohdistuvaa politiikkaa ja ohjauskeinoa. Että sieltähän annetaan niin kuin tällainen, se on määräohjausta. Et eri asia sitten on, että se ei ole kovin tehokas systeemi, mutta ohjauskeino kuitenkin. No mitä tulee sitten niin kuin tutkimukseen ja taloustieteelliseen tutkimukseen, jota itse edustan, niin kyllä jo 1990-luvulla ja sitten tämän vuosituhannen niin kuin ensimmäisellä vuosikymmenellä, niin kyllä nämä asiat niin kuin tiedostettiin ja niin kuin, sanotaan suurin piirtein niin kuin ratkaistiin kiinnostavimmilta osin. Tietenkin on siis siinä mielessä ne asiat, mitä niin kun, tällä hetkellä esitetään, niin kun ohjauskeino puolella, niin ei niissä enää mitään hirveän uusia ole, että kyllä ne on ollut niin kun, tutkijoiden tiedossa aika pitkän aikaa, että nyt olosuhteet vaan ovat kehittyneet niin pitkälle, että ne on tullut niin kun, poliitikkojenkin kielenkäyttöön. Se, että taloustiede suhtautuu niin kuin noihin politiikan suunnitteluun varsin niin kuin suoraviivaisesti, eli se tarkoittaa sitä, että identifioidaan niin kuin ne luonnontieteelliset prosessit, joista syntyy päästöjä tai jotka saavat aikaan nieluja,
ja sitten kiinnitetään niihin niin kuin ne ihmistoiminnot, jotka vastaavat niistä. Ja tämän jälkeen sitten suunnitellaan se ohjauskeinopaletti, joka vaikuttaisi näihin toimintoihin. Tämä on hyvin niin kuin suoraviivainen ajattelutapa. No, tässä on sitten esimerkki niistä prosesseista. Tämä kuvio on meidän MISA-hankkeen loppuraportista. MISA-hanke oli VNK-rahoitteinen hanke, joka pyöri viime vuonna, ja loppuseminaari oli tämän vuoden tammikuussa. Tämä kuvio kuvaa niitä hyötyjä, mitä turvemaiden maankäyttömuutos aiheuttaa per hehtaari. Tämä ylin kuvaaja kuvaa niitä hyötyjä, joita saadaan, kun estetään metsän raivausta. Ja alemmat kuviot on sitten metsitykseen liittyviä hyötyjä. No, tässä nähdään, että aika, ja sitten nämä on esitetty niin kuin nämä hyödyt turvekerros, maaperän turvekerroksen niin kuin funktiona. No, kuvio osoittaa, että noi hyödyt tuolta metsäraivauksesta on niin kuin suuruusluokaltaan aivan omaa luokkaansa, varsinkin kun turvekerros ei ylitä 5-60 senttiä. Eli sillä tasolla ne hyödyt on vielä on moninkertaisia verrattuna metsittämisen hyötyihin. Eli hyödyt tulee siitä, että estetään metsän puuston häviäminen, tämän hetken puusto ja sitten tulevat puustot. No, tämä antaisi viitteitä siihen, että raivausmaksu olisi niin kuin varsin tehokas keino saada näitä maankäyttösektorin päästöjä vähenemään. Raisan esityksessä nähtiin, että ne aiheuttaa 3 miljoonaa kuutiota vuodessa päästöjä. Ja jos niin kun ajatellaan tätä raivausmaksua, niin sehän on niin kun tämmönen, ehkä niin kun taloustieteen näkökulmasta hyvinkin tämmönen suoraviivainen ohjauskeino. Ja filosofia on se, että hinnoitellaan ne päästöt tai se toiminta siellä, joka hävittää näitä metsiä. Ja tämän jälkeen annetaan sitten niin kun tilatason toimijoiden ja markkinoiden hoitaa se, että millä tavalla niin kun, hoidetaan tämän raivauksen aiheuttamat seuraukset, esimerkiksi lannan levityksen liittyen ja sitten niin kun, tilusjärjestelyyn. Eli filosofia on se, hinnoitellaan nämä haitat, ja sitten annetaan niin kuin markkinoiden ja toimijoiden niin kuin löytää tehokkaimmat keinot niin, että ei ikään kuin ei politiikan suunnittelijat eivät niin kuin, laita panoksia siihen, että mikä on, miten sitä lantaa kannattaa niin kuin tehokkaimmin laittaa hyötykäyttöön, taikka mitkä on ne tehokkaimmat tilusjärjestelyt. Että annetaan tilatason toimijoiden hoitaa tämä ja markkinoiden. Politiikka hoitaa oman niin kuin, roolinsa. No, sitten voidaan kysyä, että miksei sitten niin kuin, miksei raivausmaksua löydy esimerkiksi hallitusohjelmasta. Ja sitten mennään ehkä tänne viisastelun puolelle, että liittyy sitten politiikkaan, että varmasti politiikan tekijöillä taholla on miellyttävämpää puhua jonkun hyvän asian tukemisesta kuin jonkun pahan asian niin kuin rankaisemisesta. No, muita kohtia tässä niin kun on politiikkakoherenssiin liittyy se, että jos tuetaan metsän istuttamista, niin jotta siellä ei olisi tuommoista vuotoefektiä, niin tämä raivausmaksu tai pitäisi niin kun jollain tasolla ottaa sitten käyttöön myös siellä. On puhuttu myös hiilikorvauksista metsän omistajille pohjautuen niin kuin metsien hiilihyötyihin, ilmastohyötyihin.
jos sille linjalle mennään, niin sitten täytyy sitten niin kuin miettiä, ettei tule päällekkäisyyttä, ei voida kahteen kertaan niin kuin hoitaa samaa asiaa. No, lopuksi haluaisin todeta, että näissä kun mietitään ilmastoviisaita kannustejärjestelmiä ja ohjauskeinopolitiikkaa, niin kyllä tämä ilmastonmuutoksen vaikutukset metsien niin kuin tuhoalttiuteen, niin se tulee olemaan niin kriittisessä asemassa ja pitäisi tässä niin kuin politiikan suunnittelussa ehdottomasti ottaa huomioon. Kiitos. Kiitoksia. Kysymystä erittäin hyvin, ottaa yksi kysymys sieltä. Juha Akkarainen, MTK. Kiitos mielenkiintoisesta alustuksesta. Oikeastaan kysymys raivausmaksuun. Raivausmaksu niiltä osin, kun se ei koske metsänraivausta pelloksi, vaan sitä suurinta osaa metsänraivausta johonkin muuhun käyttöön, vaikkapa rakentamiseen ja infraan. Niin mikä se kysymys oli? Niin, että kun sulla on nyt tämä raivausmaksu on tämä pelto, mutta että se soveltuvuus sitten, että kyllä kaikkeen. Se täytyisi ottaa kaikkeen ilman muuta. Joo. Hyvä. Ehditään ottaa vielä toinen sieltä. Hetkinen, tuon mikrofonin paikalle. Jussi Knaapi, maanviljelijä ja metsänomistaja. Jos otamme käyttöön aiheuttaja maksaa -periaatteen, niin nyt mä kysyn meiltä kaikilta, myöskin itseltäni ja tilaisuuden läsnäolijoilta, olemmeko me valmiit menemään niin sanotusti päätyyn saakka? Vai erotellaanko me jotkut osat yhteiskunnasta eri tavalla niin kuin päästön maksajaksi kuin jotkut toiset? Mä viittaan nimeksi tähän tilaisuuteen, mehän ollaan hotspot tällä hetkellä. Tämä huonetilan hiilidioksidipitoisuus lähentelee 700, on mun arvio. Lentokentät, laivaliikenne, rakentaminen, ym. Ollaanko me valmiit ottamaan nämä kaikki päästömaksun piiriin vai sovelletaanko tähän jotakin muuta menetelmää? Kiitos. Tuo oli ehkä tuommoinen filosofinen pohde, johon ei lyhyttä vastausta ole, ja me joudutaan menemään eteenpäin tässä ohjelmassa, mutta Jussi voi vastata lyhyesti. Omalta taholta. Joo, päätyyn asti mielenkiintoinen niin kuin kysymys ja ajatus. Siis kyllä, niin kuin vastaan koko aika. ekonomisti vastaa niin, että ne ei ole ihan samanarvoisia ne niin kuin toimenpiteet, että kyllä kannattaa jonkinlaista kustannustehokkuusjärjestystä sinne saada aikaan. No niin, Heikki vielä nopea. Tulee kysymys vai enemmän kommentti. Pahoillani, että mä en kuulu alusta, mutta tämä raivausmaksun osalta viittasi tähän hallitusohjelmakirjauksiin ja jonkun verran siihen on koittanut vihkiytyä, niin se ajatus on siinä, että selvitetään raivausmaksua rakennetelle maalle. Eli se ajatus on siinä, että rakennetulle maalle, jos tehdään tietää rakennus, niin raivausmaksun kustannus, mille se asettuukin, ei välttämättä muuta sitä toimenpidettä, että tehdäänkö me jokeriraitiolinja tai rakennetaan lisää junaratoita tai muuta. Mutta että tavallaan se kustannus tulisi sitten ja saadaan sitä kautta generoituu kenties tuloa sitten valtiolle. Ja kuitenkin se otettaisiin sitten huomioon niin kuin tässä toiminnassa. Se on selvityksellä niin kuin linjattu. Mutta sitten taas niin kuin pelloraivauksen osalta, niin siellä on mietitty tämmöisiä erilaisia kompensaatiojärjestelmiä ja voisiko maanviljelijä itse omalla toiminnallaan tai muiden kanssa sitten niin kuin miettiä, että tämä kokonaisvaikutus tulisi niin kuin toimisi. Totta kai sitä raivausta pyritään sitten muillakin toimenpiteillä vähentämään, mutta tämä on niinku se kehikko, joka on niinku tuossa hallitusohjelmassa linjattu, ja tämän pohjalta me ollaan niinku mietitty, että miten tätä kenties voisi lähteä viemään eteenpäin. Että tunnistetaan, että niinku sektoreilla on tähän metsän raivaamiseen kuitenkin sit niinku erilaiset mahdollisuudet ja toimenpiteet. Ja se viimeinen on myös tuohon, että kuinka pitkälle mennään tässä ketjussa, että jos maanomistaja tuottaa omissa metsissä koko ajan ilmastohyötyä ja sitten se vähentää maankäytön muutoksen takia, niin sitten hän ei kuitenkaan saisi kompensaatiota sitä, mitä hänen omista metsistä muuten tulee. Tässä tulee vähän se niin kuin
oikeudenmukaisuuskysymys sit niinku pohdittavaksi. Tämä ei ole kauhean helppo asia, mutta tämä on se, mikä mun ymmärryksen on sinne hallitusohjelmaan kirjattu, ja tämän suuntaisesti me koitetaan tätä niinku tarkastella sit jatkossa, mutta nämä näkökulmat oli kyllä äärimmäisen arvokkaita. Kiitos. Ei ole helppo asia, että kuriositeettina voin sanoa, että ensimmäisen kerran raivausmaksua selvitettiin vuonna 2008 Heikin aloitteesta Metlan niin kuin selvityksessä. Niin, 2006 meidän ministeriö teki jo ehdotuksen, mutta silloin muut ministeriöt vastuivat. No niin, ja vielä tämä puheenvuoro sieltä takapenkistä, Heikki Granholm, maa- ja metsätalousministeriö, meidän maankäyttösektorin ilmastopolitiikasta vastaava virkamies. Ja nyt mennään eteenpäin, ja seuraavaksi puhutaankin sitten metsittämisen tukijärjestelmistä, ja Esa-Jussi Viitala pitää alustuksia, ole hyvä. Valmistaudumme henkisesti kuulemaan taas mielenkiintoista esitystä. Niin, olisiko tähän nyt sitten vielä, voidaan jatkaa keskustelua, jos jollakin jäi vielä edellisestä joku hyvä ajatus mieleen, tai edellisistä muista, kahdesta muistakin. Tuli nyt niin yllättäen, että kukaan ei osaa sanoa tähän kohtaan mitään. No, sieltä tulee yksi kommentti, ole hyvä. No, Mikko Rahtola. Yksi asia, mikä näissä hyvin usein niin kuin unohdetaan tarkastelussa, että millä aikajänteellä asioita tarkastellaan. Että katsotaanko päästöjä raivausvuonna tai jonkun toimenpiteen tekovuonna tai 5 vuoden tähtäimellä, 50 vuoden, 100 vuoden tähtäimellä. Ja tämä varmasti tässä ilmastokeskustelussa myöskin on sellainen oleellinen kysymys, että halutaanko kokonaisvähennyksiä nopeasti, erittäin nopeasti, vai katsotaanko, että mahdollisimman suuri kokonaisvähennys vaikkapa nyt sitten 50 vuoden aikana on se maksimi. Ja tästä olisi tietysti mielenkiintoista kuulla jo puhuneiden ja myöskin tulevien puheenvuorojen osalta, että mikä on se niin kuin tavoiteltava aikajänne näissä ratkaisuissa. Kyllä, aikajänne on hyvin merkittävä ja tietysti vaikuttaa oleellisesti siihen lopputulemaan. Varmaan liittyy sitten siihen, että minkälaisia poliittisia valintoja ollaan niin kuin valmiita tekemään, mutta oliko jollain tähän joku kommentti? Esimerkiksi Jussi, haluatko kommentoida? Otetaan tuossa taloustieteellisen tutkimuksessa sillä niin kuin korkoasteella, korkokannalla niin kuin huomioon, että hinnoitellaan eri aikoina tapahtumat niin kuin korkon avulla. Mut nyt näyttäisi, että on seuraava esitys tuolla ruudulla, kunhan saadaan se vaan tuohon esitystilaan. No niin, ole hyvä. Joo, no niin, kiitoksia metsittämisen tukijärjestelmistä. Eli jatka Jussin aiheesta. Se on niin kuin taloustiedon pohjalla tuolla Euroopan unionin valtion tukisäännöksissäkin. Ja siellä on 4 keskeistä kriteeriä valtion tuille. Niiden pitää olla tämmöisiä yleisen edun mukaisia. Pitää olla joku EU-politiikkatavoite, haitalliset vaikutukset rajoittuneita tai rajoitettuja ja varsinkin kauppavaikutukset. Ne pitää olla välttämättömiä ja se pitää olla niinku oikea toimenpide, kun vaihtoehtona on vaikka säätely tai joku markkinapohjainen väline. Se pitää olla kannustava, tehdään jotain ylimääräistä, normaali ei riitä. Ja se pitää olla oikea suhteista, eli tuen pitää rajoittua vähimmäismäärään ja tuen pitää olla läpinäkyvää. Nämä on ehdottomia kriteerejä EU:ssa, mutta näissä on joustoa tietyssä mielessä ja joissain mielessä esimerkiksi kannustavuuden osalta aika paljonkin tietyissä tapauksissa.
No mitä voidaan tukea metsätaloudessa? Puhun nyt tästä ohjelmakaudesta. Niin tässä on niitä. Suurin osa on ulkoisvaikutuksia, julkishyödykkeitä, ympäristöhyötyjä ja tämmöisiä rahassa mitattomattomia hyötyjä. Sitten siellä on infra, metsätuhot, tietämys. Ja sallitaan myös puuntuotannon tuet, mutta niitä tulee perustella sitten julkishyödyillä tai ulkoisvaikutuksilla. Ja esimerkiksi taimikonhoito on Suomessa semmoinen ja nuoren metsän kunnostus. Kaupallisia hakkuita ei tueta. Ja jos kansallinen laki tai normisto vaatii jotain jo valmiiksi, niin semmoista ei tueta. Ja katsotaan noita kahta ensimmäistä nyt sitten. Ja metsitys, niin maatalousmaa ja muu kuin maatalousmaa, tukikelpoisia kustannuksia on 2. Perustamuskustannukset, ne voidaan korvata kokonaan. Sitten vuosipalkkio, joka sisältää sekä tulonmenetykset että hoitokustannukset. EU sanoi, että enintään 12 vuotta saa korvata näitä. Muuten aika löyhiä rajoituksia. Tällaista nopeaa kasvusta viljelymetsää ei tueta vuosipalkkioilla. Tuki-intensiteetti voi olla maksimissaan 100%, erittäin niin kuin kattava tuki. Ja voidaan saada myös EU:n maaseuturahastosta tukea, osa rahoitusta. Tai se voidaan tehdä pelkästään kansallisin varoin, joko notifioimalla tuki tai sitten käyttämällä tämmöistä vähämerkityksistä tukea ja siihen liittyvää lainsäädäntöä. Peltometsätalousjärjestelmät on lähinnä, meille tulee kyseeseen, niin kuin jos on jotain metsälaidunnus, mutta sen merkitys on hyvin pieni Euroopassakin. Sitten Suomessa tämä metsityksen tuet on perinteisesti liittynyt hyvin läheisesti metsän uudistamisen tukiin. Ja niitä EU:ssa hyväksytään pääosissa 2. Eli jos on luonnontuho, niin voi korvata ne kustannukset, vaikka uudelleen istuttaminen vahingot, muut vahingot. Ja sitten jos vaihdetaan puulajia, ja silloin on yleensä niin kuin kyseessä se, että mennään lehtipuihin. Ekologiset syyt tai syyt, jotka riippuu tai johtuu sitten tästä niin kuin ilmastonmuutokseen sopeutumisesta. Ja näitä kakkospykälän tukia on esimerkiksi sovellettu Saksassa ja Ruotsissa. No, metsitys Suomessa, tämmöinen historiakatsaus, niin 69 se alkoi niin kuin nykyisessä laajuudessa. Metsitettiin 240 000 tuossa reilun 30 vuoden aikana. Lähinnä peltoa, kivennäismaita oli suurin osa. Se vastaa noin 2% metsämaan alasta. Ja siinä oli 2 huippukautta, 70-luvun alussa, 90-luvun alussa. Ja pellon metsityspalkkiot oli se pääasiallinen ohjauskeino. Ja sitten 95-99 Suomi toteutti EU:n pellometsitysohjelmaa, ja sen taustalla oli, kuinka ollakaan, niin kasvihuoneilmiön torjuminen ja hiilidioksidipäästöjen vähentäminen, suoraa EU-tekstiä. Ja perustamistuet, hoitopalkkiot, tulonmenetyskorvaukset oli näitä instrumentteja, mutta sitten Suomessa havaittiin 50% tulonmenetyskorvauksista meni muille kuin viljelijöille ja maatalouden rahoitus päättyi sitten vuonna 2002. Ja tässä on tämä pellometsitys. Siinä se toinen huippukausi puuttuu. Täällä oli nämä pellometsityspalkkioiden nostot, EU:n tukema pellometsitys ja sitten Kemerasta on tuettu metsän uudistamista, perustamiskustannuksia. Ja siihen kuuluu myös pellon metsitys. Ja nämä metsän uudistamisen tuet Suomessa, ne on ollut aika isoja 90-luvulla. Ja toinen syy oli pellon metsitys ja toinen oli sitten Lapin lain mukainen vajaatuottoisten metsien uudistaminen. Nämä oli ne 2 isoa syytä. Ja pellon metsitystä tuettiin vuoteen 2015 asti. Sen jälkeen se putosi pois, niin kuin metsän uudistaminenkin Kemerasta. Ja 90-luvun lopulla 1/5 metsätalouden tuista meni pellometsitykseen ja lähes puolet meni metsän uudistamiseen. Se oli erittäin iso tuen kohde. Ja Kemeralaissa se tarkoitti siis 3 asiaa. Pellometsitystä,
luontaisen uudistamisen edistämistä suojametsäalueella ja sitten oli tämä vähän puustoisten tai vähäarvoista puustoa kasvavan metsän uudistamisen jälkeiset toimenpiteet. Ja tuki, materiaalit ja suunnittelu, esimerkiksi taimet, 100% korvattiin ja toteutuskuluistakin Pohjois-Suomessa erittäin paljon. Eli metsän uudistaminen 90-luvulla selkeästi eniten tukea saanut työlaji ja kaksi syytä, pellonmetsitys ja vajaatuottoisten metsien uudistaminen ja erityisesti Pohjois-Suomessa. Ja tähän Lapin lain uudistamisiin laitettiin 100 miljoonaa, nykyrahassa noin 150 miljoonaa 20 vuoden aikana. Ja erittäin paljon avohakkuutta, metsänviljelyä, mäntyä, aurausta. Ja 95 vähän muutoksia sallittiin myös luontainen uudistaminen ja alennettiin toteutustukia vähän. Ja viimeinen vuosi 2015, niin metsän uudistamisen tuet jakautui tällä tavalla. Eli heikkokasvuiset metsät, 5000 hehtaaria, luonnontuhoalueet ympäri maata, 2800 ja pellonmetsitys, pari tuhatta hehtaaria, lähinnä nämä perinteiset pellonmetsitysalueet, eli Savo-Karjala. Ja miksi uudistamisen tuesta luovuttiin ja myös pellonmetsityksen tuesta luovuttiin vuonna 2015, niin siihen oli useita syitä ja komission kanta oli yksi syy. Siinä ei tuettu ylimääräistä, se ei ollut kannustavaa siinä mielessä. Ja luonnontuhoissa sitten perusteltiin, että on metsävakuutuksia hyvin saatavilla. Ja myös se, että arveltiin, että tuen vaikuttavuus on sitten suurempi muissa työlajeissa. Ennen kaikkea nuoren metsän kunnostus ja taimikonhoito. Ja tässä näkyy tämä niin kuin iso muutos metsänhoidon tuissa. Uudistamisen tukia oli niin kuin taimikonhoidon ja nuoren metsän kunnostuksen tukiin verrattuna erittäin paljon 90-luvulla. Sitten tehtiin tukipolitiikan muutos ja asetelma kääntyi päinvastoin. No sitten on Bayeri. Siitä mä voisin, kaksi esimerkkiä on Bayeri, Saksassa ja Irlanti. Ja Bayerista voisin sanoa vaan, että Bayerissa metsityksen tukea on kohtalaisen vähän ja se keskittyy siihen, että vaihdetaan puulajia. Eli siirrytään havupuista, lähinnä meidän kuusesta, niin pyökkiin, tammeen ja jossain määrin saarneen. Siinä on Bayerin maankäyttömuutokset, mutta mennään Irlantiin. Irlannissa on annettu valtion tukea ainakin 80-luvulta lähtien, 50-luvulta lähtien on tuettu. Ja siellä on ainoastaan kansallinen rahoitus, koska maaseudun rahoitus on haluttu laittaa muuhalle. Ja nykyinen tavoite on erittäin korkea, 8000 hehtaaria vuodessa ja useita vuosikymmeniä. Ja nykyisessä metsitysohjelmassa, joka ulottuu siis, se on tämän ohjelmakauden aikainen, 200 miljoonaa metsitykseen. Ja siellä on 4 alaohjelmaa, joista toi afforestation, puutuotanto, on ylivoimaisesti suurin. Muilla on vähäinen merkitys. Ja Irlantihan on yksi niistä EU-maista, jotka ei tule saavuttamaan näitä hiilidioksidin vähennystavoitteita vuoteen 2020. Yksi keino on heillä sitten, että he laittaa sinne erittäin paljon rahaa metsityksiin. Irlannin tätä ohjelmaa on arvosteltu myös erittäin paljon. Siinä on nämä ympäristöargumentit. Se on käytännössä puuntuotanto. Siellä on pääasiassa vieraslajit ja monokulttuurit. Pohjois-Amerikan länsirannikolta molemmat puulajit. Sitä on vähän lievennetty. Nyt on vaatimus, että pitää olla lehtipuita 10-15%. Ja suurin osa metsityksistä on tehty turvemailla. Ja ne on edellyttänyt usein ojituksia. Ja sitten on tämä maaseudun elinvoimaisuus tai nuorten viljelijöiden argumentti. Se on, metsitysohjelma on niin laaja, että sinne tulee ohjautumaan myös näitä hyviä maatalousmaita. Ja tuet on erittäin runsaat.
ne on muuttanut siellä maamarkkinoita niin, että nuoret viljelijät valittaa, että heidän on aikaisempaa vaikeampi hankkia lisämaata. Sitä ei myydä, sitä ei vuokrata, vaan se metsitetään. Ja siellä on myös kivennäismaita. Ja metsätaloudessa Irlantihan on yksi tietynlainen veroparatiisi, ja metsätaloudessa myös. Metsätalouden verot on erittäin alhaiset. Ja entistä suurempi osa menee muille kuin maanviljelijöille. Ja tässä on kuva, millaista se metsitys voi Irlannissa olla, ruohomaiden metsitys. Yhteenveto. Eli metsitystä tuetaan EU:ssa jo nyt. Siihen on mahdollista saada EU-rahoitusta maaseuturahastosta. Jos Suomessa halutaan ryhtyä tukemaan metsitystä, vaikka pellon metsitystä tai ruohomaiden metsitystä uudestaan, niin on periaatteessa kolme toteutusvaihtoehtoa. EU:sta hankitaan osa rahoitusta, notifioidaan oma tuki ja käytetään kansallista rahoitusta, niin kuin Kemerassa. Tai sitten tehdään joku de minimis ratkaisu, eli kansallista rahaa silloin käytetään ainoastaan myöskin. Tai sitten tehdään näiden yhdistelmä, niin kuin on tehty esimerkiksi Irlannissa joltain osin. Ja miten sitten tukien tehokkuus ja kielteisten vaikutusten minimointi, miten se voidaan tehdä? Yksi keino olisi tietysti tarjouskilpailu tai tukien selvä porrastus. Irlannissa niitä on porrastettu, niitä ei ole porrastettu tarpeeksi. Niin, että hyvät maat saa liikaa tukia, ja siellä on esitetty, että huonojen maiden pitäisi saada enemmän tukia, turvemaiden ja muiden. Mutta käykö se EU-kilpailukontekstiin, joka perustuu hyvin pitkälle niin kuin näihin tulonmenetyskorvauksiin, niin se on iso kysymys. Ja biodiversiteettivaikutukset paremmin huomioon, ja sitten nämä erilaiset ratkaisukeinot, että mitä voidaan tehdä. Ei ainoastaan metsitys, vaan kosteikot ja muut. Ja sitten se kokonaisratkaisu, mistä Jussikin puhui, että mikä se on. Ja taloustieteilijälle vielä erittäin vaikea rasti on se, että kun pitäisi ottaa sen hiilen lisäksi huomioon nämä muut hyödyt, varsinkin biodiversiteetti, silloin se asetelma monimutkaistuu oleellisesti. Tarvitaan hinnoittelua jollain tavalla, suoraa tai epäsuoraa. Ja isossa roolissa nyt on sitten tämä, mitä tulee CAPista, nämä strategiset suunnitelmat, kansalliset, mitä tulee olemaan ryhmäpoikkeusasetusten sisältö ja näiden valtiontuen suuntaviivojen sisältö. Kiitoksia. Nyt kurotaan vähän aikataulua kiinni ja siirretään kysymykset tuohon yhteiskeskusteluosuuteen ja päästetään seuraavaksi estradille Anne Tolvanen, joka puhuu hiilikompensaatiojärjestelmän kehittämisestä. Ole hyvä. Joo, kiitoksia kutsusta tulla puhumaan tänne. Mä oon Anne Tolvanen ja metsien monikäytön ekologian professori ja mä tulen tuolta Oulusta. Ja tietysti kun tulin tänne lentämällä, niin en tiedä kuinka kestävää tämä minun tämä aamunen tulo tänne oli, mutta hyvässä tarkoituksessa. Ja mä puhun teille hiilikompensaatiojärjestelmästä ja otin heti siihen termin tuolta Wikipediasta ihan suoraan, koska se oli musta aika hyvä. Eli kompensaatio on rahallinen hyvitys, jolla pyritään kumoamaan aiheutettujen kasvihuonekaasupäästöjen vaikutukset rahoittamalla päästöjen vähenemiseen tähtävät toimet toisaalla. Ja tämähän on analoginen noihin biodiversiteettikompensaatiokeskusteluun aika paljon. Mutta tavallaan ne markkinat on saatu paremmin luotua tämän hiilijärjestelmän ympärille. Ja periaatteenahan tässä kompensaatiossa on se, että pilaaja maksaa. Se, joka aiheuttaa haitan, maksaa sen tavalla tai toisella. Ja kompensaatio on tämmöisen niin kuin mitikaatiohierarkian viimeisin keino, jos mä nyt vertaan tätä tähän biodiversiteettipuolelle, jossa on tarkoituksena tämmöinen no net loss, eli ei aiheuteta mitään biodiversiteettihaittaa. Tässä voisi ajatella, että on no net emissions, ei aiheuteta emissioita. Ja ensimmäinen keinohan on pyrkiä välttämään nämä haitat. Toinen keino on pyritä minimoimaan.
Kolmas on se, että korjataan ympäristöjä niin, että ne se haitta vähenee. Ja neljäs keino on kompensaatio, että kun ei voida enää välttää millään tavalla sitä ilmastossa tai hiilipäästössä tapahtuvaa niin kuin lisääntymistä, niin korvataan se sitten jossakin muualla. Ja yksilöt, ihmiset voivat korvata omia hiilijalanjälkiä eri tavoin, ihan henkilökohtaisin päätöksin, mutta siihen on nyt sitten tullut aika paljon tämmöisiä palveluntarjoajia, jotka tarjoavat ihmisille kohtalaisen helppoja keinoja korvata sitä oman toiminnan aiheuttavia kasvihuonekaasupäästöjä ja hiilijalanjälkeä. Ja mä näytän teille muutamia, näitä on todella paljon, jos alkaa netistä katsomaan, niin tätä porukkaa oikeasti tulee olemaan niin kuin koko ajan lisää. Eli netissä on olemassa tämmöisiä nettikauppoja, joilla voi ostaa oikeasti niin kuin päästöoikeuksia tai päästövähennyksiä ja erilaisista yrityksistä. Ja nämä yritykset sitten sanovat, että he käyttävät tämän sinun antamasi rahan erilaisiin ilmastotoimiin jossakin päin maailmaa. Siellä istutetaan puustoa Afrikassa, Indonesiassa, tuolla Kaukoidässä, sitten tuulivoimaa, erilaisia tämmöisiä paitsi ilmaston kannalta, mutta ylipäätään tämmöisen kestävän kehityksen kannalta olevia projekteja tuetaan tällä rahalla, mikä me maksetaan tuolla netissä. Ja näitä on paljon tosiaankin, jos alkaa katsoa. Varsinkin jos niin kuin vielä katsoo Suomen ulkopuolelta näitä sivuja. Toinen tapa on sitten, mikä on tämä Luonnonsuojeluliiton hiilipörssi, jossa myöskin ostetaan oikeuksia, mutta tämä toiminta on sitten täällä Suomessa. Eli hiilipörssihän keskittyy siihen, että kun sinä ostat tietyn määrän suohehtaareita, niin sillä rahalla sä saat ennallistettua suota sitten täällä Suomessa. Ja voi tehdä sitten sijoituksia. Ja tässä sitten olennaista on se, että nämä ennallistamistoimenpiteet tehdään jossakin niin kuin jonkun toisen omistamalla maalla. Eli me tiedetään, että tässä on ollut pikkuisen ongelmia siitä löytää nyt niitä kohteita riittävästi, kun raha on kertynyt tosi hyvin tähän hiilipörssiin. Nyt on tullut uutena tämmöisiä yhteismetsiä. Näitä mä löysin niin kuin ainakin kaksi, toisen tiedän paremminkin näistä. Ja tässä tapauksessa asiakas voi olla, niin kuin, tai on se yhteismetsän osakas, eli voi luovuttaa sen metsän sinne yhteismetsän osakkaaksi ja samalla sitten tavallaan tukea sitä ekologisesti ja ilmastollisesti kestävää metsien hoitoa. Eli tässä se sitten toteutetaan ilmasto edellä se, näissä yhteismetsissä, jotka ovat tämän hiilen nieluun kehittämiseen niin kuin erikoistuneita yhteismetsiä. No niin kuin näette, että kaikenlaista nettikauppaa on olemassa ja siellä on tietysti riski, että monenlaista helppoheikkiä ja anekauppiasta siellä liikkuu. Että mistä ihmeestä me tiedetään, kun me klikataan sitä, että osta 11.90, osta hiilikiintiöitä, niin mistä me tiedetään, mitä me sillä saadaan, vai menikö se jonkun taskuun vaan sitten suoraan. No siinä tulee tämä sertifiointikysymys sitten. Ja näitä sertifioija organisaatiokin on useita. Mä poimin tässä kaksi tämmöistä suurinta, Gold Standard ja sitten tämä Verra, jotka on tämmöisiä kansainvälisiä organisaatioita, jotka sertifioivat näitä päästövähennyksiä tai näitä hiilikauppaa niin kuin järjestäviä yrityksiä. Ja sertifioimin tavoitteena on siis niin kuin näiden vapaaehtoisten päästövähennettyjen todennettavuus. Eli me voidaan luottaa siihen, että kun minä klikkaan sieltä sitä 11,90 euroa, niin se oikeasti menee niihin Malawin metsäistutuksiin. Ja ne on todennettu sitten vielä, että ne on oikeasti kestäviä ja ne sitovat hiiltä. Ja sitten nämä projektit, vaikka ne metsänistutusprojektit, ne maksavat näille sertifioijayrityksille pääsystä siihen sertifioinnin piiriin. Ja siinä on tarkat kriteerit, mitkä ovat edellytyksenä sille, että ne projektit pääsee sen sertifioinnin piiriin. Niitä on paljon. Mä otin tämmöisiä ihan keskeisiä. Perusoletus on se, että sitä päästövähennystä ei muutoin tehtäisi. Eli se on niin kuin tavallaan semmoinen vapaaehtoinen ja ylimääräinen toimenpide, jolla saadaan aikaiseksi tämä kasvihuonekaasujen päästövähentäminen. Eli ei aleta vaan niin kuin laittamaan sinne sertifioinnin piiriin semmoista, mikä tehtäisiin joka tapauksessa, vaan että se on ylimääräistä toimenpidettä. Toinen on sitten keskeistä, mistä jo äsken puhuttiin, on tämä aikajakso. Mille ajanjaksolle nämä päästövähennykset lasketaan? Se on erittäin keskeinen kysymys. Onko se seuraavat 5 vuotta vai onko se 100 vuotta? Ja se siitä riippuu aivan siitä projektista, minkälainen se on. Että kuinka pitkäksi nämä päästövähennykset sitten pystyt niin kuin korvaamaan.
Ja siihen liittyen myös on se, että jos sä istutat sitä metsää jossakin päin kehitysmaita, että kuinka, että se pitää olla sertifioitu niin, että se metsä ei häviä sieltä sitten muutaman vuoden kuluttua, koska joku syy sen on alun perin tuhonnut. Se syy voi siellä olla edelleenkin ja se voi se hävitä se metsä sieltä. Ja sitten on tämä vuotamisasia on, että jos sä vähennät päästöjä jossakin täällä, niin se voi se paine siirtyä jonnekin muualle, jolloin se nettovaikutus on niin kuin plus miinus nolla. Ja se täytyy olla kunnossa sitten näissä projekteissa. No sitten lasketaan näitä päästövähennys, niin kuin laskentoja tarvitaan sitten, että voidaan arvioida oikeasti, että kuinka paljon hiilitonneja sitten vähentää kutkin projektit. No siihen tarvitaan laskentamenetelmiä. Osa menetelmistä on yksinkertaisia, osa on monimutkaisia. Ja näihin menetelmiin sitten voi niin kuin kehittää, tai näitä menetelmiä voivat kehittää erilaiset organisaatiot, joilla ne laskee sitten paljonko esimerkiksi soiden ennallistaminen vähentää hiilipäästöjä, kokonaispäästöjä ja millä ajanjaksolla. Ja kun tämmöinen laskentamenetelmä kehitetään, niin se sitten arvioi jotkut riippumattomat auditointitahot. Ja nyt sitten meillä Lukessa on käynnistynyt tässä kesällä, mutta ihan työ alkaa tässä käytännössä ensi viikolla, tämmöinen laskentamenetelmä, jolla me tosiaankin standardoidaan sitten boreaalisten ennallistettujen soiden hiilinielut. Eli kun me ennallistetaan soita, kuinka paljon se tulee hiilinielua lisäämään. Ja tämä menetelmä on tarkoitus sitten olla tuolla Verrassa tämmöisenä Verified Carbon Standard, eli VCS-standardi itse asiassa. Jota sitten, jossa me niin kuin hyödynnetään temperaattisille soille jo luotuja menetelmiä ja räätälöidään ne tänne boreaalisiin olosuhteisiin. Ja käytännössä, kun tämmöinen laskentamenetelmä on sitten luotu, sehän on julkinen asiakirja, niin sitä voivat hyödyntää sitten kaikki ne tahot, jotka haluavat ennallistamilleen soille ja niille hiilikrediteille kansainvälisen sertifikaatin. Eli siinä luodaan tämmöinen, niin kuin, me luodaan se laskentamenetelmä, jolla eri projektit, suon omistajat, muut voivat sitten anoa sieltä Verrasta sen sertifikaatin sille suolleen. Tämä on tämmöinen pesän avaus, tavallaan nyt pelin avaus tämmöiselle toiminnalle nyt Suomessa. Ja sitten kun mä mietin, että miten nyt, tämä on nyt kovat markkinat kansainvälisesti näissä hiiliasioissa ja kompensaatioasioissa, niin miten me päästäisiin mukaan paremmin tämmöiseen kansainväliseen peliin. Tällä hetkellä Suomi kiinnostaa kansainvälisiä tahoja vähän sillä tavalla, että ne nyt haluavat meiltä ostaa niitä krediittiä. Ne haluaa jatkaa saastuttamistaan siellä omassa maassa ja ostaa sitten oman tunnon puhtaaksi, että me ennallistetaan täällä meidän suota. Sinänsä ok, siitä tulee meille rahaa. Mutta jossakin vaiheessa kaikki suot voi olla ennallistettu, entä sitten? No sitten me voidaan tarjota näitä laskentamenetelmiä. Meillä on maailman parhaat aineistot ja osaaminen. Me pystytään tekemään laskentoja paitsi näille ennallistetuille soille. Me voidaan tehdä erilaisille metsänkasvatustoimenpiteille, jotka ovat ilmastollisesti kestäviä. Me voidaan standardoida aika monia asioita täällä. Ja saada siitä, jos ei nyt suoraan aina rahaa, niin mainittia kunniaa ainakin semmoisena tahona, että me osataan se tehdä. Ja sitten tietysti miettii näitä sertifikaatteja, näitä Verra ja muuta, että niillehän me maksetaan joka ikisessä vaiheessa. Että yritykset maksaa niille, kun ne saa sen standardin. Menetelmän kehittäjät maksaa niille ja näin päin pois. Mutta ehkä epärealistista olisi olettaa, että me tänne ihan uusi standardointitaho perustettaisiin, koska sitten se kirjo alkaa olla liian suurta. Mutta ainakin tämä auditointiasiakin voitaisiin tänne. Me Suomesta voitaisiin tämmöisiä auditointiasiantuntijaa kasvattaa täältä ja tarjota sitten tämmöisen kansainväliselle taholle meidän osaamista. Että meillä on tässä on paljon mahdollisuuksia ja nyt olisi hyvä nousta sinne ylöspäin, koska meillä on oikeasti se tieto ja taito tehdä tätä asiaa täällä. Kiitoksia. Kiitoksia. Nyt tähän niin, otetaan vielä tämän ennen kahvia ohjelmoidun setin viimeinen esitys ja sitten katsotaan ne muutamat kysymykset sen jälkeen. Ja seuraava esitys onkin sen otsikon alla, että hiilinielujen lisääminen yritysrahoituksella ja täällä on Mari Pöyhtäri 4H Taimi Teko on pitämässä meille alustusta. Ole hyvä. Onko se nuolesta? Toivottavasti mikrofoni kuuluu. Tosiaan mä oon Mari Pöyhtäri, viestintäpäällikkö Suomen 4H-liitosta. Meidän alkuperäinen esittelijä sairastui ja sitten meidän kaikki metsäosaajat on muualla yllättäen metsässä, joten
joudutte nyt selvitä mun kanssa sitten. 4H on yksi Suomen suurimpia nuorisojärjestöjä ja meidän ydintoiminta on kasvattaa lapsia ja nuoria kestävän kehityksen mukaiseen elämäntapaan. Ja siitä sitten sai alkunsa yksi tämä, meillä on kymmeniä hankkeita, mitä me toteutetaan 4H-liitossa ja valtakunnallisesti. Ja yksi näistä on sitten tämä Nuoret ilmastotöissä -hanke. Ja 4H:ssa on niin kuin nuoret on istuttanut jo vuosien ajan puita ja tehnyt sitten taimikonhoitoa joko 4H-yritysten kautta tai sitten yhdistysten työllistämänä. Mutta tämä Nuoret ilmastotöissä sai sitten alkunsa siitä, että yksityisyrittäjä Best Caravanin Lasse Sorvari otti yhteyttä meihin. Ja hän halusi kompensoida vuoden aikana myymiensä matkailuautojen päästöt jollain tavalla. Ja hän oli itse teetättänyt Luonnonvarakeskuksen kautta laskelmat, että paljonko päästöjä nämä aiheuttaa nämä autot vuodessa ja sitten mitä se vaatisi niin kuin taimien istuttamista, että se kompensoisi kaikki nämä päästöt. Ja hän oli meihin yhteydessä ja me innostuttiin tästä ja me oltiin sitten puolestamme MTK:hon yhteydessä ja tiedusteltiin, että olisiko he halukkaita olemaan mukana tässä hankkeessa, ja he olivat. Ja todettiin, että lähdetään tekemään sitten sen pohjalta niin kuin tämmöistä toimintamallia. Ja siitä syntyi sitten Taimiteko. Ja siinä tosiaan ryhdytään niin kuin konkreettisiin toimenpiteisiin ilmastonmuutoksen ehkäisemiseksi ja hiilidioksidipäästöjen kompensoimiseksi. Ja meidän tavoitteena on istuttaa 10 000 hehtaaria, eli noin 20 miljoonaa taimea vuoteen 2030 mennessä. Ja niitä taimia istutetaan nimenomaan maa- ja metsätalouskäytöstä poistuneille alueille. Eli me emme uudelleen metsitä jo metsitettyjä alueita, vaan ne on niin kuin nimenomaan alueita, joita ei ole metsitetty aikaisemmin. Ja jotka on ollut sitten jo vuosien ajan pois niin kuin aktiivisesta käytöstä. Ja tässä sitten meillä on 200 paikallisyhdistystä ympäri Suomea, ja ne sitten avustaa meitä näiden paikallisten nuorten rekrytoinnissa. Ja sitten meillä on metsänhoitoyhdistykset, paikalliset metsänhoitoyhdistykset avustavat sitten ja kouluttavat näitä nuoria siinä taimien istuttamisessa. Ja nuoret, eli tässä samalla ideana on paitsi se ilmastonmuutoksen ehkäiseminen, mutta sitten myös nuorten työllistäminen. Ja taimia istutetaan siis Suomeen ja niitä istuttaa suomalaiset nuoret. Ja he saavat siitä sitten korvauksen. Ja sitten me ollaan luotu tämmöinen taimiteko.fi-verkkosivusta, missä on taimilaskuri yrityksille, missä he voi sitten laskea sen oman yrityksensä hiilidioksidipäästöt ja sitten mitä se maksaa se kompensaatio. Ja siinä on se tietty kaava, joka sitten perustuu siihen Luken tekemille alkuperäisille laskelmille. Ja me ollaan saatu tähän hankkeeseen rahoitusta Metsämiesten säätiöltä. Ja tämä on niinku se periaate, eli yritys ottaa meihin yhteyttä, he on kiinnostuneita tästä. Heillä on laskettuna hiilidioksidipäästö tai tiedossa joku summa, minkä verran he haluaa laittaa tähän hankkeeseen. Sitten he maksaa ne taimet, ja se on 2 € per taimi. Ja sitten 4H ja paikalliset metsänhoitoyhdistykset etsivät niitä metsitettäviä maa-alueita. Eli meillä on myös yhteistyötelomake siellä verkkosivuilla maanomistajille. Eli maanomistajat antavat meille sen oman maa-alueensa metsitettäviksi ja he sitoutuu siihen, että he sitten niin kuin hoitaa sitä taimikkoa sen seuraavan toivottavasti 50 vuotta. 4H rekrytoi nuoret ja kouluttaa, ja sitten nuoret tekee sen istutustyön, ja ne saa sitten siitä rahallisen korvauksen, mikä on noin 40 senttiä taimi, mikä on noin tupla, mitä normaalisti maksetaan taimien istuttamisesta. Ja sitten se yritys saa siitä tietynlaisen diplomin ja tiedon siitä, että mihin päin Suomea ne taimet on istutettu. Ja tässähän hetken aikaa sitten tuli tosiaan julki tämä Sitran tekemä tutkimus tästä, kuinka täällä Suomessa poetaan, muun muassa Suomessa poetaan kovasti ilmastoahdistusta ja nuorilla on kova huoli tulevaisuudesta, niin tämä taimiteko on semmoinen niin konkreettinen teko, missä niin pääsee tekemään omin käsin tekoja ilmaston puolesta ja samalla me tavallaan niin koulutetaan nuoria siihen oman niin kuin luontosuhteen ylläpitämiseen. Ja sitten heillä on mahdollista ansaita tietysti omaa rahaa ja saada mahdollisesti myös, tämä on monelle ensimmäinen työkokemus.
Ja tämä on otettu meillä kyllä niin kuin, todella hyvin vastaan, että meillä oli tänä vuonna ensimmäinen istutustilaisuus Nousiaisissa, ja siellä oli 40 nuorta istuttamassa taimia, ja sitten siellä oli meidän yhteistyökumppaneita mukana, että jos te menette sinne taimiteko-sivustolle, niin siellä näkee sieltä sitten tarinoita. Ja tosiaan tässä vaiheessa niin mukaan otetaan yrityksiä, ja meillä on mukana muun muassa tässä vaiheessa Canon Suomi, Lidl Suomi, ja sitten muita on tulossa, mitä nyt ei vielä olla julkistettu. Ja sitten me ollaan pyritty myös tekemään semmoisia kumppanuuksia myös niiden maa-alueiden niin kuin metsittämiseen, eli ei pelkästään yksityisiltä maanomistajilta, vaan me pyritään neuvottelemaan suuremmista hehtaarimääristä, joita kerralla istutetaan. Ja he saa sitten jokainen tämmöisen viestintäpaketin, missä on ohjeet, miten siitä asiasta voi viestiä. Ja yksityisille henkilöille avataan taimitekokauppa tässä varmaan niin kuin tämän vuoden aikana. Eli sitten myös yksityishenkilöille tulee mahdollisuus kompensoida omia päästöjään halutessaan. Ja tässä on tosiaan nämä laskelmat, mihin nämä perustuvat. Minä en näistä hirveästi ymmärrä mitään, niin jos teillä on näistä kysymystä, niin vaman lukelta sitten ihmiset voivat vastata. Elikkä tässä käytetään tosiaan Luken tekemiä laskelmia, hiilen kompensaatiolukuja 55 vuoden kiertoajalla. Ja sitten tässä on valittu niin kuin puulajiksi metsäkuusi ja maalajina on kivennäismaa. Ja se on niin kuin, nämä on laskettu Pohjois-Pohjanmaan ja Etelä-Suomen välillä. Eli me ei olla tässä vaiheessa saatu oikeastaan lukuja Pohjois-Suomeen ollenkaan ja katsotaan, onko sinne mahdollista edes niin kuin istuttaa taimia, onko se kestävää, mutta että tällä hetkellä se on niin kuin näille alueille. Ja tosiaan lisätietoja, jos asia kiinnostaa, kannattaa ottaa meidät seurantaan Facebookissa, Twitterissä ja Instagramissa ja taimiteko.fi, sieltä löytyy lisätietoa. Kiitos. Kiitoksia erittäin napakasti esitetystä mielenkiintoisesta asiasta. Ja nyt tässä on kysymyksiä. Nämä voi koskea nyt näitä kolmea edellistä kaikkia. Siellä on heti käsi pystyssä ja täältä tulee mikä. Juha Akkarainen, MTK. Kiitos erinomaisen mielenkiintoisista alustuksista. Ja tietysti metsän omistajien ja maanomistajien edustajana meillä on täsmälleen nämä samat harjoitukset käynnissä. Ja tietysti niin kuin tässä oltiin, niin tässä taimiteossa ollaan ihan ollaan mukanakin. Kysymys tuohon, kun kuultiin näistä markkinoista ja kansainvälisistä sertifikaateista. Ja sen verran mekin on niin kuin pohdittu sitä, että ne on kuitenkin aika monimutkaisia, kalliita ja tällaisille pienille projekteille ainoa, joka siitä tasan tarkkaan hyötyy, on se sertifikaatin myöntäjä, koska ne on aika arvokkaita. Ja kun kotimaassa on kysyntää näille, niin kuin nähdään esimerkiksi tämän taimiteon osalta, ja meihin esimerkiksi käytännössä viikoittain joku ottaa yhteyttä, että miten tällainen olisi mahdollista, ja että silloin ihan selkeästi siellä on iso markkina, niin tämmöisen kansallisen offset-markkinan luominen ja sinne pelisäännöt, että siellä ei tarvitsisikaan olla mikään kansainvälinen, monimutkainen, kallis sertifiointijärjestelmä, vaan pelisäännöt sillä tavalla, että siellä olisi laskentasäännöt ja pelisäännöt tämmöiselle kotimaiselle offset-markkinalle. Anne varmaan haluaa vastata tähän. Joo, kieltämättä hyvä ajatus, ja kun mä sanoin, että miten Suomi hyötyisi ja pääsisi kansainväliselle, niin toinen mahdollisuus on, että ei mennä sinne, vaan käännytään sisäänpäin. Mutta ainakin niin, että se raha ei vuotaisi sinne ulkomaille. Tuossa on se sinun näkökanta on siinä. Ja ei minusta ole huono asia sekään, mutta olennaista olisi täällä Suomessakin, että kaikki nämä asiat jollakin tavalla saataisiin sertifioitua sitten, koska markkinat täällä Suomessakin on jo aika monennäköiset, näyttää olevan. Mutta sitten näyttää tällä hetkellä, että mitä klikkailin näitä projekteja, jotka oli niinku tavallaan suomalaisia sivustoja, mutta ne rahoittavat niitä hankkeita siellä ulkomailla. Elikkä, niin, no silloin ihan hyvin voisi ajatella, että täällä Suomessa tehtäisiin oma sertifikaatti ihan. Mutta että kuinka pitkäaikainen semmoinen sitten toiminta on, niin sitä mä jään miettimään. Että milloin on kaikki taimet istutettu ja suot ennallistettu, mitä me sen jälkeen tehdään, kun kuitenkin pitää metsiä käsitellä tavalla tai toisella. Että jossakin, mihin asti, niin kuin se on, ei liity edes sinun kysymykseen, vaan tämmöinen kysymys, että miten kauan me voidaan tämmöistä asiaa tehdä. Että jossakin vaiheessa pitäisi näitä sertifikaatien tai käyttää niin kuin hyväksi, että kehitetään menetelmiä, joilla oikeasti vähennetään sitä kasvihuonekaasupäästöä.
sidotaan sitä johonkin, että nämäkin olisi sen sertifioinnin piirissä, eikä pelkästään tämä maankäyttöasia. Me tarvitaan niin kuin muutakin siinä avuksi. Hyvä, sitten seuraava kysymys. Kiitoksia Arjeni Metsäkeskuksesta. Ei oikeastaan kysymys, mutta samaan asiaan liittyen, mistä äskeinen puheenvuoro, niin iso peukku tälle Luken projektille, jossa laadittaisiin laskentamenetelmä boreaalisten ennallistettujen soiden hiilinielujen arvioimiselle. Välillä tuntuu siltä, että tästä asiasta puhutaan aika kevytkenkisesti, jos sitä vertaa alan tutkimuksiin. Tämä on hyvä asia, että selvitetään. Hyvä, tämmöinen tukeva kommentti. Sitten otetaan takarivistä. Ja sitten minulla on vielä yksi kysymys, ja sitten mä päästän teidät kahville välille. Kiitos Saara-Lilja Rutsteen maa- ja metsätalousministeriöstä. Koordinoi ilmastonmuutokseen sopeutumista. Ja kysyisin oikeastaan Annelta tähän standardointiin liittyen sen, että tässä puhutaan näistä hiilinieluista, mutta kun sää- ja ilmastoriskit lisääntyy ja metsillä on monia eri vaikutuksia, niin onko se huomioitu tässä tämän standardin kehittämisessä, että metsillä on muitakin, ja siis ennallistetuilla soillakin on muita merkityksiä kuin vain hiilen sidonta. Esimerkiksi vesien suojeluun liittyvät kysymykset tai muut. Joo, kiitos Saara. Tuo oli erittäin hyvä kysymys ja itse pohdin samaa. Tällä hetkellä nämä standardoinnit liittyy puhtaasti hiileen. Ja nämä on niin kuin verified carbon standard nimenomaan. Et sitten on olemassa jotakin tämmöisiä sustainability standardeja ja muuta, mutta ne on tällä hetkellä menneet kaikki ihan puhtaasti tuonne kehitysmaiden toimintaan ja muuta. Että minun mielestä se on tulevaisuutta, että siinä otetaan muut asiat huomioon. Ja itsehän minä olen biodiversiteetti-ihminen ja katson nimenomaan myöskin, että vesistökuormitus, monimuotoisuus. Että niitä ei tässä varsinaisesti standardissa oteta huomioon, mutta ei niitä niin kuin voi sivuuttaakaan. Ja minusta ne on hyvä ottaa siellä niin kuin tavallaan mainintana, mutta ne ei ehkä tässä vaiheessa ole vielä siinä systeemissä mukana. Mutta mä uskon, että se tulee olemaan tulevaisuutta tuo kyllä. Sitten vielä yksi kysymys, kommentti tähän kohtaan. Mieluummin tiivis. Maarit Kari ProAgriasta. Olisin kysynyt Esa-Jussi Viitalalta, mikä mahtaa olla peruste sille, että nopea kierto puuta ei voi tukea. Oli sinänsä ilahduttavaa nähdä ensimmäisessä esityksessä, että se sentään mainittiin siellä. Joo, siis EU-säädösten mukaan nopea kiertoviljely, jolla EU tarkoittaa, että kiertoaika on alle 20 vuotta, niin voidaan tukea niitä perustamiskustannuksia, mutta ei anneta tulonmenetyskorvauksia eikä hoitopalkkioita. Ja sen takia esimerkiksi Irlanti on tehnyt ratkaisun, että nämä viimeksi mainitut, eli hoitopalkkiot ja tulonmenetyskorvaukset maksetaan tämmöisenä vähämerkityksenä tukena, jos on nopeakiertoinen viljely, eli tämä Fiber from Forest osaohjelma. Hyvä. Nyt on se hetki, että tuonne on katettu kahvit tuonne toiselle puolelle, ja otetaan kahvit, ja pyritään olemaan tässä takaisin puolelta tasan, niin pysytään aikataulussa, että ripeät kahvit tähän kohtaan. Kiitoksia. Tilaisuutta seuraavat, ja mennäänpä mahdollisimman nopeasti ohjelmassa tosiaan eteenpäin. Ja seuraava esityksen pitää Kristiina Rekina, ja otsikolla Miten Suomen peltojen hiilitase paranisi? Ole hyvä. Kiitoksia. Eli pieni katsaus nyt siihen, että miten viljelysmaissa ne päästöjen ja poistumien suhde vähän paranisi. Ja vastaankin kysymykseen heti tässä ensimmäisellä dialla. Eli näillä teeseillä, jotka olen naulannut tähän turkoosille pohjalle. Eli ne tärkeimmät asiat mun mielestä Suomen oloissa nyt on se, meillä on tämä lyhyt kasvukausi. Meidän pitäisi niinku välttää niitä mustia peltoja keinolla tai toisella. Se on tärkeää meidän oloissa. No sitten se hiilisyöte, mikä maahan tulee kasvintähteinä ja lantana ja muina aineksina, niin se on tuntuu olevan liian alhainen, eli sen kasvattaminen olisi tärkeää.
Ja sitten olisi vielä tämmöinen toimien kohdentamisajatus, että etsitään ne kohteet, missä sitä hiilivarastoa saadaan parhaiten ylös. Eli silloin puhutaan vaikka niistä köyhimmistä pelloista tai kyntökerroksen alapuolisista kerroksista, jossa hiilipitoisuus on pienin. Ja sitten on se turvemaa kysymys, eli jos me saatais raivaus seis ja omistetaan osa näistä viljelyssä olevista turvepelloista päästövähennyksillä, niin viljely voisi jatkua niillä turvepelloilla, jotka tuottaa hyvin ja saataisiin niin ikään kuin kompensoitua sitten sitä tuotannon varjopuolta tämmöisillä hyvin kohdennetuilla toimilla. Ja sitten jos mennään kuitenkin nyt näihin yksityiskohtiin, niin meidän kivennäismaissa on ollut alenevan hiilivaraston kehitys viimeiset 50 vuotta aika tasaisesti samaa vauhtia. Eli kyllä se näin on ihan maailmanlaajuisestikin, että hyvin vaikea on peltoa niin kuin näillä perinteisillä, niin sanotulla perinteisillä tai nykymenetelmillä viljellä niin, että hiilivarasto ei laskisi. No miksi se hiilivarasto laskee? No siinä on ehkä nämä kolme perussyytä. Suomessa meillä on aika nuoret pellot, että ne menettää vielä sitä hiiltä, joka niihin oli kertynyt metsävaiheen aikana, koska meidän pellot nyt on enimmäkseen metsistä raivattuja. No sitten on näitä muutoksia tapahtunut viljelyssä. Meillä on vähemmän monimuotista kasvia siellä viljelykierroissa. Meillä on vähemmän lantaa, kun eläinmäärät pienenee. Ja sitten uudet lajikkeet tuottaa vähemmän kasvintähdettä. Ja sitten kolmantena se, että ilmastonmuutos kiihdyttää hajotusta siellä maassa. Ja tuohon ensimmäiseen me ei voida vaikuttaa, keskimmäiseen me voidaan vaikuttaa ja tuohon kolmanteen me ei yksin voida vaikuttaa. Eli tässä on ehkä nyt se että miksi me voitaisiin nyt enimmäkseen sitten puhua tuosta keskimmäisestä. Eli näitä arvioita on esimerkiksi pitkäaikaiskokeista olemassa, että mitä tietyt viljelymenetelmät aiheuttavat siinä maaperän hiilivarastossa. Ja on esitetty nyt esimerkiksi näitä keinoja, kevennettyä muokkausta, suorakylvyä, mutta jos nyt sit puhutaan tutkimustarpeista, niin oikeastaan tiedetään, että se pelkkä muokkauksen keventäminen ei riitä. Pitää muuttaa sitä kiertoa niin, että saadaan hiilisyötettä sinne kerrokseen, missä sitten se tavallaan hiilivarasto vähenee, koska sinne ei kynnetä sitä kasvintähdettä. No sitten tämä kasvipeitteisyyden lisääminen, ihan selkeä keino, mainitsinkin sen jo. Ja sitten se viljelykiertojen kehittäminen, kasvintähteen palautus, ei ole ehkä Suomessa kysymys, koska meillä enimmäkseen olki jää peltoon. Ja sitten on maanparannusaineet, josta me tänään varmaan kuullaankin lisää. Eli tässä tulee nyt ehkä ne tärkeimmät tämmöiset niin kuin tutkimuskysymykset, olisi se, että miten me saadaan sitä hiilisyötettä, kasvintähdettä sinne lisää tai muuta materiaalia, mitä me tiedetään niiden pysyvyydestä maassa, mitkä on parhaita materiaalia ja menetelmiä käyttää näitä aineita. No sitten on vähän ehkä toi käppyrä, joka liittyy nyt näihin kaikkiin niin kuin se, että mikä se potentiaali sitten meillä Suomessa on, että tuossa on esimerkiksi tämmöinen Rothamsterin erittäin pitkäaikainen koe, missä on saatu hurjasti hiiltä sinne maahan laittomin keinoin. Eli kirjoittajat itsekin kirjoittaa, että ei viljelijä voi lisätä näin paljon lantaa. Eli siinä on käytetty lantaa, se tehoaa kyllä tiettyyn pisteeseen, mutta sitten että se ei se kivennäismaa muutu turvemaaksi, eli raja tulee vastaan, niin sit se, me ei tiedetä sitä, mikä se niin kuin Suomen pelloissa on se potentiaali. Me ollaan tuolla jo aika korkealla tässä niin kuin tällä hetkellä, eli tässä on yksi tietoaukko. Sitten puhutaan vähän turvemaista, eli se ihan se ykköskysymysongelma on se, että niitä raivataan edelleen lisää, vaikka peltoala pysyy tasaisena. Eli maankäyttö etenee sillä lailla, että peltoala ei muutu, mutta turvemaiden osuus pelloista kasvaa. Ja se näkyy selkeästi meidän päästötaseessa. Jos me halutaan niin kuin madaltaa päästöjä, ensin pitää voittaa tämä kynnys tai tämä päästöjen lisäys, joka tulee uudesta raivauksesta, sen jälkeen päästään vasta alentamaan päästöjä. Ja Raita tässä jo näyttikin tämän, mutta ehkä näistä tutkimuskysymyksistä, eli miten raivausta vältetään. Kyllä siinäkin olisi vielä niin kuin tutkimista, että miten päästään tilanteeseen, että raivaus ei ole helpoin ja halvin vaihtoehto, vaan se muuttuu, vai että sen vaihtoehdot muuttuu kiinnostavimmiksi. Siinä on niin kuin, tämmöisiä niin kuin
ihmistutkimukselle, asennetutkimukselle ja, ja tukijärjestelmien tutkimuksen kehittämiselle vielä tilaa. No, sitten olisi nämä kehnot pellot, eli tiedetään, että esimerkiksi turvepelloista osa ajautuu sellaiseen niin kuin laajaperäiseen käyttöön siksi, että ne ei yksinkertaisesti enää ole tuottavia tai ne ei ehkä koskaan ole olleet tuottavia, kun ne on raivattu rahkasuosta. Eli, pitäisi tunnistaa ne huonot pellot ja niin kuin tavallaan myös pyrkiä siihen, että se maanomistaja itse niin kuin tunnistaa sen ongelman, että näitä ei ehkä kannattaisi pitää siellä tuotannossa enää, vaan että niillä voisi olla joku muu käyttö. Ja käyttö olisi silloin niin kuin tämmöinen päästövähennysten tuottaminen. Jos ei se kerran tuota ruokaa, niin tuotetaan siellä päästövähennyksiä. Ja sitten olisi että varmaankin meillä Suomessa osa turvepellosta jää viljelyyn, mitä niillä voidaan tehdä, voidaan vähän vaikuttaa siihen nopeuteen, millä se turve sieltä katoaa, mutta se katoaa sieltä, eli se ei siellä pysy silloin, kun viljellään. Eli siinä olisi varmaan selvitettävää siinä tukipolitiikassa. Esimerkiksi voisiko turvepelloilla olla pysyvän kasvipeitteen vaatimus tai jopa sadonkorjuuvelvoite. No, sitten mä nostan tämän yhden keinon, kun ne tavallaan muut on semmoista perinteisempää agronomiaa, mutta sitten tämä omituisin keino on tämä märkänä viljely. Eli tämä liittyy nyt siihen, että jos osa vaikkapa 10% turvepelloista voitaisiin omistaa sellaiselle ei varsinaisesti ennallistamiselle, jos se on vaikeaa niin kuin saada niitä pois ihan tuotannosta, niin on kehitetty keinoja, joilla viljelijä voi saada tukea märästä pellosta. Eli silloin niin kuin pysäytetään se turpeen hajoaminen sille, että nostetaan vedenpintaa, mutta viljellään tämmöisiä ehkä niin kuin vähän erikoisempia kasveja, eli ne voi olla tämmöisiä biomassakasveja tai sitten ne voi olla märässä viihtyviä marjoja tai yrttejä. Ja osallehan on tietysti pienet markkinat, mutta sitten mä nyt nostan tähän yhden tällaisen mahdollisuuden. Meillä käytetään, tässä olisi semmoinen niin kuin tuplahyöty, kun kuitenkin turvetta käytetään aika paljon meillä kasvihuonetuotannossa ja tämmöisellä kosteikkoviljelyllä tuotteella voitaisiin korvata turvetuotantoa ja myös hidastaa viljelymaiden päästöjä. Niin se olisi niin kuin se, missä minä nyt näen ehkä Suomessa semmoisen ison alan potentiaalin, koska Suomessa esimerkiksi tämmöiset rakennusmateriaalit, niiden on tosi vaikea kilpailla ehkä niin kuin puutuotteiden kanssa. Ja sen takia mä nyt tässä näytän, että me ollaan vähän nyt ryhdytty tutkimaan sitäkin, että meillä on siis, mitä meillä nyt on turvepellolla tällä hetkellä menossa, niin meillä on tämmöinen kasvipeitteisyyskoe, eli on eri asteista kasvipeitteisyys, perinteistä syyskyntöä, kyntöä ja kerääjäkasvia, on suorakylvöä ja sen kanssa kerääjäkasvia, eli ikään kuin, että kasvipeitteisyys lisääntyy kaikissa. Sitten nämä meidän muut kokeet onkin nyt sit näitä pohjaveden nostoyritelmiä. Eli pajua, julkkaa, nurmea ollaan istutettu, yritetään saada pohjavettä ylös, mutta eihän se nyt näillä sateilla vielä nouse. Ja sitten meillä on ruokohelpeä ja tulossa riistapelto, jossa nostetaan myös pohjaveden pintaa. Eli tässä nyt katsotaan sit sitä, että minkälaista viljelyn pitäisi olla, että ei saada niitä isoja metaanipäästöjä. Saako se viljelijä sieltä tuloa? Voidaanko me tässä nyt niin kuin luoda sellaista asenneilmapiiriä, että voisi niin kuin nämä markkinatkin sit kehittyä? Ja tavallaan, että siinä salaattipussissa ei lukiskaan, että tuotettu turpeessa niin kuin mainoslauseena, vaan että ei tuotettu turpeessa. Että kyllähän niin kuin tässä on tämmöisiä, että sitten näiden viljelykokeiden lisäksi meillä on tehty karttatyö, me ollaan selvitetty sitä, että missä on paksuturpeisia soita, joissa vesivarat voisivat riittää vettämiseen. Silloinhan tietysti voidaan siis pyrkiä ennallistamiseen tai siihen kosteikkoviljelyyn. Eli tavallaan tiedettäisiin, että onko meillä jotain keskittymiä, mihin voisi sitten luoda tämmöisiä positiivisia esimerkkejä. Ja kun tätä nyt miettii taaksepäin, niin semmoisia pikkuaskelia on kyllä aika paljon otettu eteenpäin. Meillä on, niin kuin, on tullut tietoa lisää, kuluttajat vaatii lisää, tukijärjestelmäkin on niin kuin muuttumassa ja hallitusohjelmaankin on tullut aivan radikaaleja kirjauksia maankäytöstä. Eli niitä pieniä askeleita on otettu, mutta mun mielestä se iso harppaus pitäisi nyt tulla jotenkin niin, että se maanomistaja saataisiin niin kuin toimimaan. Eli se on nyt mun mielestä se, että noi pikkuaskeleet ihan selvästi menee, ihan, siis sanonpa esimerkkinä tuosta nyt niin kuin tästä tiedon karttumisesta.
tunnustan, että 2000-luvun alussa en ajattelin, että eihän niitä turvepeltoja kannata tutkia, koska näytti siltä, että niiden määrä vähenee, ne loppuu. Mutta 2008 tuli maannostietokanta, me saatiin tietää, että hui, että niitä onkin raivattu hurjasti lisää 2000-luvun alussa. Eli ei vaan ollut sitä tietoa, että näin. Siis tieto auttoi siihen, että tämä on sittenkin ongelma ja meidän pitää sille asialle tehdä jotain. Ja kyllä se, mä luulen, että kun nämä kaikki palaset asettuu kohdalle ja ehkä ennen kaikkea se, että kuluttajat vaatii enemmän ja sitten tukijärjestelmät kehittyy, niin ehkä tämä iso harppauskin joskus vielä tapahtuu. Kiitoksia. Teitä ottaa yksi nopea kysymys tai kommentti. Jos ei tule heti mieleen, niin sitten jatketaan eteenpäin. Ja seuraavaksi tulee puhumaan Mikko Järvinen ja otsikko on Ilmastoviisas maidontuotanto, ratkaisuja kivennäis- ja turvemaa pelloille, eli ilmastoviisastelun osa 2. Tuolta. Joo, eli mun nimeni on siis Mikko Järvinen, maidontuotannon tutkimuksen ryhmäpäällikkö tuolta Pohjois-Savosta Maaningalta. Ja tähän slaidiin, sillä oikeastaan 3 slaidia, siihen osallistunut isompi joukko kotieläinpuolen tutkijoita ja sitten tutkijoita, jotka kiinteästi liittyy tähän kotieläintuotantopuoleen. Mä hyppään tämän, kun tämä oli jo selvä, kun se on raportissa. Eli 3 slaidilla, turvemaat, kivennäismaat ja sitten se maidon ja lihan tuotannon mahdollisuudet. Eli turvemaat on tullut tänään jo moneen kertaan esille, että se on se suurin päästölähde, että se 10% tulee se 50% päästöjä lähteitä, että siellä on se huomattavin mahdollisuus vaikuttaa. Ja on nähty myös se, että raivaustarpeen vähentäminen on se keskeinen osa sitä ratkaisua. Eli nämä on tullut jo aikaisemmissa esityksissä ja samantapaisia tulee vielä tuolla myöhemminkin, että se on ilahduttavaa nähdä, että ollaan siinä mielessä samaa mieltä molemmin puolin. Mutta tuotannon tehostamisen ja keskittämisen kannalta kivennäismaille, niin se vähentää tietenkin turvemaiden ja turvepeltojen käyttöä. Mutta onko se joka paikassa mahdollista, niin siihen en ota nyt kantaa, mutta se on ihan selkeä. Mutta keinoja, millä tavalla sitä tuotantoa saadaan tehostettua, on ihan selkeästi se, että tutkimuksen mukaan nykyinen typpilannoitussuositus tai katto on liian matala. Eli me ollaan menty kasvinjalostuksesta reippaasti eteenpäin. Kasvit pystyy hyödyntämään nimenomaan nurmikasvit. Paljon enemmän sitä typpeä, me saadaan se typpi mukana siinä rehunkorjuun yhteydessä, että se ei kumuloidu sinne maahan. Eli se on ihan selkeä, että meillä on liian matalalla suositus tässä. Tuottaja pystyisi tuottamaan enemmän pienemmällä pinta-alalla. Lannan ravinteiden ja veden fraktiointi, iso asia. Eli otetaan kiinteä aines ja nestemäinen jae erikseen. Siinä tulee sitten logistiikka hyötyjä ennen kaikkea, mutta myös muita hyötyjä. Eli lannan levityspinta-ala, onko se Suomessa liian pieni, jos sanotaan, että eläintä kohti hehtaari. Miten Hollanti, Belgia? Paljon pienemmät pinta-alat käytössä ja lantaa levitetään enemmän. Joka tapauksessa siinä pinta-alatarve, sitä tulisi tutkia paremmin ja nimenomaan sitä, että mikä se fraktioiden merkitys siinä on. Ja tähän meillä teollisuus on jo lähtenyt ja myöskin tutkimus on jo suuri, aika pitkällä. Turvemaiden alueelliset raivauskielot on laitettu tuohon, se on yhteiskuntapoliittinen asia, ei ehkä meidän, mutta on otettu kuitenkin keinoksi tuohon, millä tavalla se voidaan hyödyntää. Ja sitten orgaanisten maiden viljelytekniikan kehittäminen, eli niitä ei kaavittaisi eikä pyöriteltäisi, vaan olisi pitkiä nurmijaksoja, esimerkiksi enemmän kuin se 4 vuotta, mutta millä tavalla siihen päästään, niin ei ole vielä ratkaisua. Kivennäismaille, tähän tulee sitten toinen puoli, eli nurmien hiilensidonnassa on selkeä realistinen mahdollisuus pienentää sitä maidon hiilijalanjälkeä, mutta se ei tule kompensoimaan turvemaita, eli siihen määrään ei tulla pääsemään, mutta kuitenkin parempaan päästään. Ja 2 keinoa, hiilisyötteiden lisääminen, eli enemmän hiilisyötettä sinne maahan, vaikka sitä lantaa lisäämällä, mutta ei niin paljon kuin siinä väkisin tehdyssä tutkimuksessa, ja sitten se hajotuksen vähentäminen tai hidastaminen. Ja viljelytekniikoita parantamalla sitä hiilensidontaa voidaan lähettää esimerkiksi kasvilliseoksia ja typensidonta kasvien käyttö. Punaapila on nyt tutkimuksessa voimakkaasti, siellä on hyviä indikaatioita tulevasta. Tuottavuuden nosto, tässä on tämä typpilannoitus laitettu toiseen kertaan. Maanmuokkauksen keventäminen ja pellon vesitalouden parantaminen, näistä on jo puhuttu tänä päivänä.
Nurmien tuottavan iän pidentäminen. Eli nurmi on oikeastaan nelivuotinen, eli ensimmäisenä vuonna se kylvetään tai perustetaan, ja sitten on 3 tuottavaa vuotta, ja 4. vuonna se romahtaa se tuottavuus. Millä tavalla me saataisiin se pitkäikäisemmäksi se tuotantopotentiaali? Se nurmi tuottaisi vielä 5. vuonna hyvän sadon. Onko siihen mahdollisuuksia jalostuksen kautta, jonkun muun kautta? Onko se jossakin se kraalinmalja, mikä pitäisi saada aikaiseksi? Eli sitä kautta me saataisiin taas yksi vuosi, kun maata ei muokata. Ja hiiltä lisättyä sitä kautta myöskin. Ja nämä vaatii selkeästi pidempiä tutkimusjaksoja, eli nämä 1-2 vuoden tutkimukset, niillä ei päästä oikeastaan mihinkään, vaan tarvitaan se 4 vuodesta enemmän, mielellään 6 vuotta putkeen, jotta me saadaan niin kuin koko elinkaari katsottua. Kasvijalostuksia mainihin tuossa, eli sulavuutta paremmaksi tuottava eliään pidentäminen, se olisi iso juttu jo itsessään, ja juuriston ominaisuuksia lisäämällä, eli hiilen sidontaa juuriston kautta. Juuriston lannan ja muiden organisten syötteiden hiilen pysyvyys maassa, se dynamiikka on epäselvä, sitä selvitetään. Siihen on olemassa Carbo-hanke, joka on yhteinen teollisuuden kanssa, tällä hetkellä Ilmatieteen laitoksen kanssa. Siinä mennään hyvää vauhtia eteenpäin. Biodiversiteetti mainittiin, eli laitumien käyttö. Se olisi biodiversiteetille tietenkin edullista, mutta miten se hiilensidonnan kannalta on? Onko ne pistemäisiä vai onko se laajemmalle levitettävissä oleva asia? Niin siihen ei ehkä meillä ole tällä hetkellä vielä ratkaisua eikä tutkimusta. Maan orgaanisen aineen pitoisuuden vaikutus hiilensidontaan, se on semmoinen iso yleinen otsikko. Eli siinä on paljon tekemistä ja se on myös mahdollisuus. Ja nurmien uudet käyttömuodot, eli siitä se biokaasu on selkeästi keskeisin, millä nurmesta saadaan lisäpotentiaalia. Eli kaikki tämä, eli lisäämällä nurmikasvatusta me saadaan sitä peitteisyyttä ja sitä kautta hiilensidontaa myöskin sinne maaperään. Ja eläintuotantoa, niitä mahdollisuuksia ei missään järjestyksessä, vaan nostettu tuonne erikseen. Niin lyhyen aikavälin parannuskeino on tietenkin ruokinnan jatkuva optimointi. Eli ruokitaan vain sen verran, kun tavoite on, eikä enempää tai vähempää. Ja pitkällä aikavälillä taas sitten eläinjalostuksen keinot. Esimerkiksi nyt on pötsimikrobeista löydetty mahdollisuuksia, että saadaan kasvihuonekaasuja ehkä vähemmäksi oikealla mikrobiomipopulaatiolla. Viljakilon tuki on suurempi kuin nurmikilon tuki, jos ajatellaan sitä tuottavuutta sieltä pellolta. Nurmea tulee selkeästi enemmän kuin viljaa samalta pinta-alalta, niin kuin tonnimääräisesti. Ja se ehkä ohjaa niin kuin hiilitaseen heikkenemiseen, eli kun nurmi on monivuotinen, kynnetään vähemmän, saadaan tuottoa, hiilisidonta paranee siellä, kun taas sitten viljakasveja otetaan joka vuosi ja pitää perustaa uudestaan. Tärkeimpiä tutkimuskohteita tähän listattuna. Nurmin rehuun pohjautuva perusruokinta, eli ihan sanoisin silleen, että maltillinen väkirehuosuus siellä. Ja tietenkin kotimainen väkirehuosuus. Sitten se väkirehujen ylipäätään tuotannon hiilijalanjäljen pienentäminen, eli sivujakeiden ottaminen ruokintaan mukaan ylipäätään, siis isona otsikkona, puuttumatta yksityiskohtiin. Ruokinnan lisäaineet, mitä sellaisia lisäaineita me voidaan siellä käyttää, jotka vähentää kasvihuonekaasua tai metaanituotantoa ylipäätään pötsissä. Pötsi on oma ja pötsin mikrobiota on oma maailmansa. Ja ne purkaa siellä kaiken, mitä sinne menee ja rakentaa ne uudestaan. Eli se ei ole ihan yksinkertainen asia kuitenkaan. Navettateknologiaan panostetaan metaanin talteenottoa, metaanin jatkokäsittelyä ja hyväksikäyttöä, lannan käsittely, siinä erilaiset fraktiointi on jo mainittu, jalostus, matala hiilipäästöiset ruokintasysteemit ja mitä ne maksaa, onko ne kalliimpia loppupelissä kuin se hyöty, mikä siitä tulee tuottajan kannalta tai yhteiskunnan kannalta. Tuotantojärjestelmien vertailu mallinnuksessa, eli sitä luotettavaa empiiristä dataa me tarvitaan edelleen, eli niitä pitkiä mittausjaksoja ja hyvää luotettavaa dataa, jotta ylipäätään mallinnusta voidaan tehdä. Eli vuoden datoilla otettuna Suomesta, lisättynä vaikka Saksasta tai USAsta, niin ei se anna meidän kokonaiskuvaa suomalaista. Me tarvitaan suomalaista dataa siihen. Eli pitää olla varovainen siitä, mistä se data on peräisin, ennen kuin sitä käytetään ja sovelletaan Suomeen. Typen hyväksikäyttö ruokinnassa. Eli meillä ei ole semmoista tavoitetasoa tällä hetkellä, kuinka paljon ruokinnan mukana tulevasta typestä tulee hyödyntää eläimessä ja sitä kautta jatkojalosteena esimerkiksi ihmisravinnoksi. Eli meillä ei ole semmoista tavoitetasoa ja se olisi hyvä olla olemassa, jotta me voitaisiin taas optimoida sitä ruokintaa oikeaan suuntaan. Tässä lyhyesti ja listattuna. Kiitos. Thank you.
Nyt ollaan hyvin aikataulussa, nyt voidaan ottaa kysymyksiä. Siellä olikin heti kolme. Tämä on järjestyksessä sieltä takaa. Ihan lyhyesti. Pari kohtaa vaan näin viljelijänäkövinkkelistä. Meillä taisi Arturi Iivari Virtanen saada jopa Nobel-palkinnon hyvin kauan aikaa sitten. Hän ratkaisi sen, kuinka kasvilla, tässä tapauksessa nurmella, on riittävästi typpeä. Ja kun ajaa tänä päivänä autolla ja katsoo vasemmalle ja oikealle, niin nähdään tämä sama tilanne. Kaikki apilapitoiset tai palkokasveja pitävät nurmet kasvavat paljon paremmin kuivissa olosuhteissa kuin tämä monokulttuuri, heinämäinen, timotei ja vastaavat. Eli meidän täytyisi tätä miettiä ihan oikeasti, koska jos me nostetaan lannoitusmääriä, eikä tehdä diversiteettiä, diversiteetti poistaa sen tarpeen nostaa sitä, niin me ainoastaan kiirrytetään bakteerihengitystä ja lisätään hiilidioksidipäästöjä. Eli mä menisin tämän Arturi Iivari Virtasen kirjan lukien läpi ensiksi ja lähtisin siitä liikenteeseen. Ja toinen juttu on se, että EU pakotti meidät pitämään nurmia vain vähän aikaa. Meille tuli pysyvän nurmen sääntö. Jos pidät kauemman aikaa, tulee sanktio. Eli tämä on poliitikkojen ongelma. Muuttakaa tuo sääntö, niin meillä heti nurmien ikä pitkittyy monilla vuosilla. Viljelytekniikassa me kyllä pärjätään ja osataan sitä viedä eteenpäin. Otetaan nämä kysymykset putkeen, niin Mikko voi sitten miettiä vastauksia sillä aikaa. Oliko sulla? Niin, siihen elukkapuolen listaan vielä lisäksi se tuotantoajan pidentäminen on ihan tärkeä. Se oli tavallaan se kestävä lehmä sanassa, mutta... Ja sitten tuo typen hyväksikäyttö myös kasvintuotannossa, niin minusta pitäisi ottaa ihan avainindikaattoriksi, että millä typpimäärällä saadaan minkälainen sato, paljon satoa saadaan per typpikilo. Sama tuotantoeläimen ikä ja elinikäiset niin kuin päästöt suhteessa tuotantoon. No niin, Mikko voi kommentoida vastaan. Joo, se pitää paikkansa. Mä hyppäsin sen vähän turhan nopeasti yli. Siitä se on ehkä niin kuin liian tuttu jo meille, että se tavoite on nimenomaan kestävä eläin. Se pitää sen eläimen... tuotantokyvyn, eliniän pituuden ja terveyden robusti, miten se suomennetaan, robusti sana, mutta siis ylipäätään se kestävyys, erittäin tärkeä asia. Ja mitä tuli noihin nurmiin, niin oikeastaan vastauskin tuli siellä samalla. No niin, ollaan vissiin aika yksimielisiä näistä. Tämä on helppoa kuin heinänteko, sanan varsinaisessa merkityksessä. Seuraavaksi pellon käytön optimoinnista kertoo meille Pirjo Peltonen-Sainio, ole hyvä. Kiitos. No niin, hyvää iltapäivää tosiaan minunkin puolesta. Pirjo Peltonen-Sainio Luonnonvarakeskuksesta ja minä olen taustaltani kasvintuotantotieteilijä. Ja oikeastaan otin tämän lapun tähän mukaan, jotta voin sanatarkasti sanoa, että tuossa ensin, kun Jussi Uusi totesi sanasta sanan, että tilatason toimijat hoitavat. Ja sitten Kristiina vielä meni sanomaan, että pitää tunnistaa ne huonot pellot, niin siinä oikeastaan tuli pari semmoista olennaista tausta-asiaa, miksi me ollaan lähdetty kehittämään tätä pellon käytön optimointityökalua kaikkien suomalaisten viljelijöiden käyttöön kattamaan kaiken suomalaisen viljelymaan. Ja kyse on hankkeesta, joka nimi oli Pelto-Optimi, eli pellon käytön optimointi tuotannon kestäväksi tehostamiseksi, ja siinä tehty tämä työkalun kehittämistyö ja siihen liittyvät niin kuin jatkotutkimuksetkin, niin on sitten tällä hetkellä edelleen etenemässä tuon OpaLife-hankkeen kanssa. Ja tosiaan kyse on siitä, että Pelto-Optimi-hankkeella toki pyritään niin kuin auttamaan viljelijää siinä, että hän pystyisi tekemään näitä ihan suoria ilmastotoimia. Eli sitten puhutaan nimenomaan näiden turvemaiden ja heikkotuottoisten maiden metsittämisestä, mutta sen lisäksi Pelto-Optimi-työkalu itse asiassa auttaa kovin monia niin kuin muitakin reittejä pitkin niin tämmöisten epäsuorien ilmastotoimien tekemisessä viljelijää. Ja
Tämän työkalun perusideahan on se, että se tunnistaa korkeatuottoiset peltolohkot, jotka on edullisia lohko-ominaisuuksiltaan ja ohjaa ne kestävän tehostamisen piiriin. Se tarkoittaa siis, että ne on sitä todellista viljelijän ruoantuotantoalaa ja sitä todellista viljelypääomaa siellä. Ja sitten nämä heikkotuottoiset ominaisuuksiltaan epäedulliset lohkot, ne menis laajaperäistettäväksi viherryttämiseen ja ongelmista palautumiseen. Tämä ei ole mikään kertaluontoinen harjoitus, vaan joka vuosi tämä saattaa antaa sitten vähän uudenlaista tietoa viljelijälle. Ja tämmöiset laajaperäistetyt lohkotkin ongelmista palauduttuaan voivat siirtyä takaisin tällaiseksi varsinaiseksi ruoantuotantoalaksi. Mutta todellinen riski on toki siinä, mitä tänäänkin on sivuttu, että jos me ei pidetä hyvää huolta näistä meidän tämän hetken parhaista lohkoista, esimerkiksi lisäämällä niihin merkittävästi viljelykiertoja ja sitä viljelyn monipuolisuutta, niin on olemassa riski, että nekin voi toki suistua sitten tänne laajaperäistämisen tielle. Ja sitten siellä on tietysti tämän päivän teeman kannalta se yksi mielenkiintoinen komponentti, ja se on se, että jos nähdään, että nämä lohkot ovat niin monilta ominaisuuksiltaan heikkoja, että niillä ei ole tulevaisuudessakaan ilmastonmuutoksenkaan myötä minkäännäköistä ruokaturvan merkitystä Suomelle, niin semmoiset vielä sijoittuessaan mahdollisesti turvemaille, niin ovat erityisesti tämmöisiä tärkeitä metsittämiskohteita. Me on rakennettu tuonne Luken taloustohtoriin, tai siellä sitä edelleenkin niin kun hiotaan tätä koko pisteytysjärjestelmää niin, että tämä sen kautta tulee jokaisen suomalaisen viljelijän käyttöön. Ja meillä on siellä tämmöinen kolmivaiheinen pisteytysprosessi, jossa ensimmäisessä vaiheessa arvioidaan ihan tämmöisiä peltolohkon perusominaisuuksia ja niiden perusteella sitten lohkot, viljelijän omat lohkot ja sillä hetkellä vuokralla olevat lohkot ohjautuu sitten erinäköiseen neljään eri luokkaan, joista tuo vihreä on kestävästi tehostettava, punainen on laajaperäistettävä ja tämä hyvin tummanpunainen on sitten metsitettävä. Ja tosiaankin näillä ominaisuuksilla nämä eivät suinkaan ole mitenkään yhteismitallisia, vaan niillä on erilaiset painoarvot ja ne painoarvot, jotka niille on rakennettu tässä näitä algoritmeja tehtäessä, niin ne perustuvat hyvin kattaviin aineistoihin siitä, miten suomalaiset viljelijät ihan oikeasti tuolla tosielämässään ohjaavat peltoja erinäköisiin käyttötarkoituksiin ja erilaisille viljelykasveille ja erilaisille kierroille. Toisessa vaiheessa sinne sitten tulee tuotantokyky, joka me saadaan satelliittiaineistoista jokaiselle peltolohkolle aina vuosittain silloin, kun siellä ei ole jotain pilvisyyttä liian paljon estämässä tätä tarkan arvion tekoa. Ja se voi sitten edelleen johtaa siihen, että nämä aina yhdellä tavalla siirtyy nämä lohkot ehkä luokasta toiseen tai jatkaa samalla linjalla menemistä. Jos ei tuotantokyky ollut mitenkään erityisen mairitteleva, punainen jatkaa punaista linjaa. Jos tuotantokykykin oli tuolla kunnossa, sen jälkeen vihreä jatkaa vihreätä linjaa, tai jos siinä oli heikkouksia, se voi siirtyä tuohon keltaisen puolelle, ja keltainen siis on tämmöinen väliarvio tuossa prosessin ensimmäisen ja toisen pisteytysvaiheen aikana, jossa ei oikeastaan ihan tarkalleen vielä todeta, että kumpaan puuliin se kuuluu, tuohon vihreäseen vai punaiseen. Ja siellä on vesistöjen läheisyys otettu mukaan sillä tavalla, että jos lohko on hyvin, on tuommoinen keltainen ja se on vesistön läheisyydessä ja sillä on hyvin heikko tuotantokyky eli suuri tuotantokykykuilu niiden satelliittiaineistojen perusteella, niin se vilahtaakin vesistön läheisyyden takia ainakin toistaiseksi tuohon punaiseen puuliin. No sitten sen jälkeen tulee tämä ratkaiseva asia, noin niin kuin ajatellen tätä tämän päivän teemaa, eli täällä me huomioidaan kolmannella pisteytyskierroksella maalaji ja jos maalaji on turvemaa, niin silloin tämmöinen sinällään jo kohtuullisen heikko lohko siirtyykin metsitettävän niin kuin tähän ehdotukseen, että se olisi viljelijällä metsitettävien puulissa. Jos tämmöistä ei ole, niin se jatkaa ton punaisen linjaa. Eli jos se on jollain muilla kivennäismailla tai näin, niin se ei sitten niin kuin mene tuohon metsityspuuliin enää tuossa vaiheessa. No sitten vaikka nuo ensimmäisetkin pisteytykset tuolla sinällään kertoo hyvin paljon siitä niin kuin
tavallaan niistä logistisista eduista, mitä lohkolla on, niin siitä huolimatta vielä tässä viimeisessä pisteytysvaiheessa voi käydä niin, että jos tämmöisten vihreiden ruoantuotantoon menevien lohkojen keskellä sattuu olemaan yksi vähän epäedullinen lohko, niin sitten siinä lopullisessa maankäytön toimintasuunnitelmassa, jonka tämä järjestelmä tuottaa viljelijälle erikseen jokaiselle viljelijän lohkolle, niin se yksittäinen lohko siellä, punainen lohko vihreiden joukossa, saattaakin sitten ohjautua kestävästi tehostettavien joukkoon. No siinä kuitenkin meidän niin kuin järjestelmäkin tietysti antaa sitten vähän semmoista pohdittavaa viljelijälle, koska siis meillä on mukana erityisesti sitten tässä meidän Nopa Life-hankkeessa, niin on myös siinä, no oli Pelto-Optimissakin jo nämä meidän luonnon monimuotoisuutta tutkivat tahot Lukesta, ja he ovat todenneet, että sieltä voi kyllä olla hyvin suuri syy harkita sitä, että josko kuitenkin tämmöisillä ruoantuotannon laajoilla aukeilla voitaisiin jättää sinne tuommoinen monimuotoistava maankäyttömuoto mukaan, niin siitä olisi ehdottomasti hyötyä noin luonnon monimuotoisuuden biodiversiteetin kannalta. No tässä sitten on oikeastaan nopea kuvaus siitä, että meillä ne perusperiaatteet, millä tämä tapahtuu, tämä ohjautuminen näihin eri käyttötarkoituksiin, niin sitä ei niin kuin tässä tulla muuttamaan, ellei se tieto, johon se perustuu jonain päivänä, ja se laajat aineistot antaisi jotain muunlaista aihetta. Mutta se, mitä me voidaan tehdä, on, että me muutetaan näitä raja-arvoja. Ja tässä meillä on nyt niin kuin otettu esimerkki siitä, että meillä on maltillinen tavoiteasetanta, jolloin idea on se, että metsitykseen menee oikeastaan aika vahvasti vain todella heikot lohkot. Sellaiset, joilla voi todeta, että eihän viljelijä oikeasti niillä mitään muutakaan kannata tehdä. Ja sitten kunnianhimoisemmassa sitä, vaikka se tosin vähän huonohkosti näkyykin, niin selkeästi tuo punaisen ala on, tumman punaisen ala on kasvanut ja tuon vihreän on pienentynyt. Ja tämä vaan kertoo sen, että me pystytään tässä meidän työkalussa sen mukaan, jos viljelijöille oikeasti tulee kannustimia, jotka kannustaa siihen tavoitteellisempaan metsitykseen jonain päivänä, niin meidän on helppo näitä raja-arvoja muuttaa, elää sen mukaan ja todeta, että verrattuna tähän tilanteeseen, niin me voidaan tässä tilanteessa itse asiassa viisinkertaistettu se metsitettävä ala. No jos jotakuta kiinnostaa, mikä se maltillinen on, niin se on niinkin maltillinen kuin 4000 hehtaaria tässä alkuperäisessä tilanteessa. Ja tuossa katselin sitä esitelmää, kun Esa Jussi tuossa piti, että se on ollut semmoista 2000 hehtaaria vuodessa, tämä pellon metsitys, niin onpa se nyt edes pikkasen sitä kunnianhimoisempi, mutta täällä mennään sitten parissa kymmenessä tuhannessa hehtaarissa jo. Ja nyt täytyy kuitenkin muistuttaa tässä kohtaa, että ei kannata peljästyä, että niin kuin metsitettäisiin enemmän kuin mitä menisi ruoantuotantoon. Näillä ei ole mitään näillä aloilla tekemistä sen kanssa, että paljon niihin sijoittuu lohkoja. Lohkot sijoittuu pääpainoisesti toki tänne ja täällä niitä on aika marginaalisesti. Tämä vaan kuvaa sen rajan kulun. Ja jos joku ihmettelee, että miten nämä on nyt näin päin nämä pisteet täällä, niin siis itse asiassa se, mikä meillä on täällä tuotantokyvystä, niin on tuotantokykykuilu. Eli jos se kuilu on hyvin suuri, niin silloin lähtee yhä enemmän menemään tuonne metsitykseen, laajaperäistämiseen ja yhä vähemmän sitten tämmöisiä suurikuiluisia lohkoja menisi enää kestävästi tehostettavaan. No sitten vielä tässä lyhykäisesti, ihan kaikki ei näy, mutta otsake olisi, että Pelto-Optimi-työkalun piirteet. Eli se on systemaattinen. Se arvioi kaikki suomalaiset lohkot samalla perusteella. Eli se ei niin kuin tunne sillain armoa. Se on vertailukelpoinen sen vuoksi. Se hyödyntää olemassa olevaa lohkokohtaista dataa, joka päivittyy joka vuodelle aina sen mukaisena kuin se on. Jos viljelijä esimerkiksi vuokraa uusia lohkoja, luopuu vanhoista, sillä on sitten sinä vuonna, kun se näin on tehnyt, uusi lohkokokonaisuus siellä järjestelmässä. Se on ajallisesti dynaaminen, eli nimenomaan sillä tarkoitetaan sitä, että se ei ole semmoinen kertakäyttötavara, että kerran katsoo, mitä sieltä tulee ulos. Se saattaa paljastaa hyvinkin paljon viljelijälle siitä, että miten esimerkiksi joku tietty viljelykasvi, millaisia
tuotantokykykuiluja sillä oli tietyllä lohkolla, mutta sitten kun siinä oli joku toinen viljelykasvi, niin se kuilu jäi suhteessa alueen keskimääräiseen tilanteeseen aika alhaiseksi. Eli saattaa monella tavoin ohjata sit sitä viljelijän toimintaa. Niin kuin sanoin, se on joustava raja-arvojen asettamiselle. Jos tulee kannustimia vaikka metsitykseen, niin me voidaan helposti heivata niitä rajoja ja antaa sitten niin kuin lisää viljelijälle tietoa siitä, mitkä olisivat ne seuraavat lohkot. Tosin täytyy sanoa, että kun tuo edellinen kuvakin tuossa oli, niin silloin kun sinne selkeästi lisääntyy tämä metsitettävien lohkojen määrä, niin kyllähän ne alkaa vyörymään sitten niin kuin yhä enemmän sinne kivennäismaiden suuntaan, eli niistä ei niitä samanlaisia kasvihuonekaasupäästöjä vähentymiä sitten saada aikaan. Ja se, kun tuossa aluksi sanoin, että on myös niitä epäsuoria vaikutuksia, niin sen lisäksi, että tällä tietysti pyritään suoraan tukemaan hillintää, niin se auttaa viljelijää kohdentamaan sopeutumistoimet ensisijaisesti niille ruoantuotantolohkoille, ja se auttaa erityisesti resurssitehokkuuden parantamisessa, koska se osoittaa, mitkä on ne viljelijän vastekykyisimmät lohkot, joille kannattaa niitä panoksia satsata ja joihin myös kannattaa sitten sitä viljelykiertoa entistä paremmin kehittää entistä paremmaksi. Ja siinäkin me ollaan laskemassa Makeran rahoittamasta Vilkas-hankkeesta tämmöistä viljelykiertotyökalua, joka tulee myös taloustohtorin tukemaan erityisesti tätä viljelyn monimuotoistamista. Ja tuon sanoinkin, että siellä se on kaikille tarjolla. Ja jos joku kaipaa lisätietoa, niin työkalu on vasta julkaistu juuri Land Use Policy-lehdestä. Löytyy ihan googlaamalla Land Use Optimization Tool, ja vaikka Peltonen Sainio, niin osumatarkkuus on aika hyvä. Ja siinä on pieni näkymä taloustohtorin virtuaalitilasta. Ja tilannehan on se, että vain viljelijä itse näkee omat tietonsa. Eli tämä on niin kuin jokaiselle viljelijälle tehty. Se on vahvan kirjautumisen takana, ja sillä tavalla se on hänen avukseen kehitetty. Kiitoksia. Kiitoksia, Pirjo. Nyt sallin tähän yhden nopean kommentin tai kysymyksen ennen kuin jatketaan. Jos sellainen on nyt ihan polttavana mielessä, jos ei, niin sitten päästään hyvin eteenpäin. Ja seuraavalla tuolla oli polttava. Ai siellä on, no niin. Kiitos tästä. Aikaisemmin meillä oli puhe tästä, että jos me mietitään tämmöisiä niin kuin eri maanomistajien välisiä niin kuin vaihteluita, niin miten tämä niin kuin toimisi sit kenties niin kuin tämän tyyppinen työkalu siinä, että jos joku haluaa raivata lisää metsää ja joku olisi valmis sitten ennallistaa jotain, niin voitaisiinko tämän tyyppisestä työkalusta edelleen kehittämällä tai jo nykyisin niin saada tämmöinen, jossa niin kuin ei katsota vain yhden niin kuin maanomistajan näkökulmasta, vaan löytyisi sitten niin kuin tämmöistä niin kuin joko lisää tilusjärjestelyongelman ratkaisuun tai sitten lisämaan tarpeeseen ennallistamiseen. Olisiko tämmöiselle tästä siihen työkaluun vai tarvitaanko jotain muuta? Tähän tarvitaan semmoisia lisäelementtejä, että niin kuin mä sanoin, niin tämä on jokaisen viljelijän omassa käytössä. Mutta viljelijä voi esimerkiksi antaa oikeudet haluamilleen neuvojille, niin että he pääsevät yhdessä niin kuin viljelyneuvonnan kautta sitten mukaan tähän. Ja mutta se on se viljelijän annettava. Yhtä lailla viljelijä voi antaa naapuritilalle tai näin oikeudet katsoa. Ja silloin he voi esimerkiksi nähdä sen, jos mietitään näitä tilusjärjestelyitä, niin sitä, että olisikohan joku hänelle etäinen lohko, niin toiselle edullisempi. Mutta se, että sitten me niin kuin tavallaan muutettaisiin ne, niin että ne siirtyisi osaksi toisen tilan lohkoja, niin sitä tämä järjestelmähän ei automaattisesti tee, eli se tarttisi joka tapauksessa silloin rakentaa tämän järjestelmän sisään, mutta me ollaan semmoista vähän niin kuin suunniteltu kehittävämmän yhteydessä maanmittauslaitoksen kanssa, eli tästä niin kuin taas seuraavaa askelta eteenpäin, ilman että tämä itse perustoiminto tässä mitenkään häiriintyy. No niin, sitten päästään eteenpäin. Pirjo voisi antaa sen Mikolle. Seuraavaa varten. Ja nyt siirrytään semmoiseen otsikkoon kuin matalahiilinen ura Suomen maataloudelle vuoteen 2050. Heikki Lehtonen katsoo nyt vähän pidemmälle tulevaisuuteen. Ole hyvä.
Kiitoksia. Tosiaan näin on, että on syytä katsoa pikkasen pitemmälle ja otsikoin tämän sillä tavalla, että laitoin vielä varmuuden vuoksi kysymysmerkin perään. Eli lähinnä indikaationa siitä, että mitä se matalahiilinen ura voisi olla. Ja kyllä sen verran voi sanoa, että niitä voi olla hyvin monenlaisia, mutta nyt voidaan katsoa paria eri vaihtoehtoa nyt alkuun, että minkälaisia ne voisivat olla. No, Malulu-hankkeessa oli yksi tämmöinen VNTS-hanke, jossa katsottiin maankäyttösektorin mahdollisuuksia ilmastonmuutoksen hillinnässä Suomessa. Ja siinä tehtiin tämmöinen maankäytön näkökulmasta tämmöinen skenaario. Ja itse asiassa maataloustuotanto, hinnat ja kysyntä pidettiin ennallaan näissä skenaarioissa. Eli että maataloudelle itselleen ei tehdä hirveästi mitään, mutta tehdäänkin turvemaiden kautta ja maankäytön kautta tämä matalampi hiilinen ura sitten. Ja katsottiin, kuinka paljon matalampi se voisi olla. Ja tässä oli aika rajut rohkeat oletukset, että raivaus loppuu ja turvepelloista 140 000 hehtaaria kosteikoksi. Että vedettiin niin yläkanttiin nämä rohkeat oletukset, kun nyt voi tehdä suurin piirtein. Ja vielä, että nurmien osuus aina 80% ja vielä siitä tuotantonurmista vielä puolet säätösalaojitukseen. Eli tätä kautta, kun laskettiin sitten nämä päästöt, täällä on vasemmassa reunassa tämä, että maataloustuotanto melko lailla ennallaan, pientä tuottavuuden kasvua toki tapahtuu, joka voi alentaa esimerkiksi jotain ruoansulatuksen tai lannan päästöjä, mutta kysyntä jos ennallaan, niin pieni tuottavuuden kasvu ei hirveästi vielä päästöjä alenna. Sen sijaan se, että siellä tehdään turvemaille noin radikaaleja toimia, niin semmoinen 18% sitten kokonaismaataloussektorin päästöjä alaspäin sillä, ja siellä sitten maankäyttösektorin puolella vielä lisää päästövähennyksiä. Mutta jos me ajatellaan niin kuin maataloudelleen korvamerkittyä päästöä suhteessa tiettyihin tavoitteisiin, niin turvemailla on potentiaalia. Mutta tämä nyt oli semmoinen skenaario, jossa maatalous ja ruokatalous pidettiin aika lailla niin kuin 2015-2016 vuosien asetelmassa. Ja sitten voidaan katsella monia muita vaihtoehtoja, että entäpä jos meillä menee kysyntä ihan toiseen asentoon, ja vielä tämä tehtiin suhteessa siihen, mitä muualla maailmassa tapahtuu. Emmehän me näitä ruokajärjestelmiä muuttele ja matalahiilisiä uria etsi täällä missään tyhjiössä, vaan koko ajan ollaan vuorovaikutuksessa siihen, miten hinnat ja kysyntä, panoshinnat, tuotehinnat, politiikka muuttuu muualla maailmassa. Ja tämän harjoituksen FABLE-konsortion tehtävänä tai yhtenä työn kuvana on se, että haetaan tällaisia kestäviä uria, jotka poikkeaa merkittävästi business as usual -urista ja erityisesti haastaviin sitoumuksiin nähden. Eli Pariisin sopimus, 1,5 asteen tavoite hillinnässä on siellä isona reunaehtona, ja sitten nämä maakohtaiset tiimit, joita on 18, Suomikin on siinä pienenä ja sisukkaana mukana, ja hyvin on heterogeeninen joukko erilaisia maatiimejä näitä uria tekemässä, niin sitten suhteutetaan vielä keskenään, että minkälaisia kauppamuutoksia tulee, kun eri maissa aletaan ruokataloutta panna ihan toiseen järjestykseen. Eli että siellä kauppavirrat menee kohdakkain ja siellä ravitsemus toteutuu, ruokaturva toteutuu, ja ne oli semmoisia keskeisiä reunaehtoja, mutta tehtävän anto oli, että hakekaa haastava matalahiilinen hiilinen ura, johon tuskin helposti päästäisiin. Ja tässä tosiaan se ravitsemus, erityisesti korostettiin, että tämä Eat Lancet-tutkimus, jossa johtopäätöksenä on se, että teollisuusmaissa pitäisi lihan kulutus, erityisesti punaisen lihan kulutus, vähentää alle puoleen,
pitäisi kala- ja kasvisperäistä, erityisesti kasvisperäistä ruokaa merkittävästi lisätä ja tärkkelystä sokeria alaspäin, että päästäisiin viimeinkin semmoiseen kestävään ruokatalouteen, jossa terveys, ympäristö, sosiaalinen kestävyys olisi paremmalla tolalla. Nimittäin FABLE-raportissa, joka oli tuon äskeisen linkin takana, se löytyy sieltä. Siellä annetaan varsin terävää kritiikkiä siitä, miten tämä ruoantuotannon kova kasvu on toteutunut. Se on toteutunut kalliilla hinnalla ravitsemuksessa, ympäristölle kalliilla tavalla ja vielä huonompaan ravitsemukseen päin. Eli se, että on sinällään suuri saavutus, että maailma tuottaa paljon enemmän ruokaa kuin aikaisemmin, mutta minkälaista ruokaa, millä ravitsemuksella ja minkälaisilla ympäristöllisillä ja ilmastoseurauksilla. Ja tähän on sitten lähdetty sillä ruokaturva ravitsemus kärjellä ja kansainvälisten sitoumusten kärjellä. Ja nyt sitten Suomelle me tehtiin Lukessa tämmöinen, ajattelin, että turha kovin pliisua skenaariota tuonne työntää, että pieni viilaus ei ole mielenkiintoista, vaan pantiin tämmöinen iso muutos. Ja samanlaisia isoja ruokavaliomuutoksia tekivät myöskin Britannia, Yhdysvallat, Australia. Ja niissä lihan kulutus alle puoleen ja kasviksia reippaasti tilalle. Siis vaiheittaa vuoteen 2050, ei yhtäkkiä. Ja se tarkoittaa sitä, että pitää tulla kasvituotteita, siis täysjyväviljoja, vihanneksia, palkokasveja, kalaa, kestävästi tuotettuna reippaasti lisää. Reippaasti lisää, ei ihan vähän. Ja Suomessa ruokaminimiprojekti tuotti samantyyppisiä skenaarioita, mutta ei ihan tällaista, missä sekä liha että maito molemmat kolmasosaan. Ja se täyttää reippaasti Eat Lancetin suositukset, jopa vähän pliisumpikin ruokavalio saattaisi siihen riittää. Suomi kun ei ole mikään huippumaa tässä liha- ja maitotuotteiden kulutuksessa, vaan aika lailla EU:n keskitasoa. Mutta osoituksena siitä, että tämä on nyt huono kuva ja pieni varoitus siitä, että tässä FABLE-raportissa tämmöinen dieettikaavio on valitettavasti vähän epäonnistunut. Siellä on aikasarjat menneet niin kuin ajallisesti osa niistä niin kuin nurinpäin ja se kuvio näyttää hassulta. Mutta kysymys on siitä, että täällä niin kuin koko jyväviljoja lisäämällä 28% ja sitten kalaa 75% lisää, esimerkiksi Itämeren silakka on meillä aika paljon hyödyntämätön resurssi, niin me päästään kasvisten ja palkokasvien ja pähkinöiden määrää lisäämällä periaatteessa lähelle tai täytetään ruokasuositukset. Tässä niin kuin proteiinin saanti kyllä aleni 10%, mutta ollaan aika vielä turvallisella alueella, että proteiinivajausta ei varmasti pääse syntymään. Eli että dieetti pitäisi olla ravitsemuksellisesti vähintään yhtä hyvä kuin nykyinenkin, ja se, että se ottaa tietysti aikaa toteutuakseen. Eli tämä on nyt aika rohkea dieettivetoinen harjoitus. Ja ongelmana on vähän se, että se FABLE-työkalu ei sisällä esimerkiksi turvemaille kohdistuvia toimia, vaan on pakko niin kuin maatalouden tuottavuutta kehittämällä ja sitten ruokavaliomuutoksella säästää viljelysmaata. Ja se oli iso missio tässä koko, että hakekaa viljelysmaata vähentäviä ratkaisuja, koska osassa näitä maita pitäisi vielä vaan lisätä viljelyalaa. Ja niissä dietit on sellaisia, esimerkiksi Aasiassa, että vuoteen 2050 mennessä nämä maaryhmät eivät voineet kuvitella muuta kuin kasvavaan kotieläintuotteiden kulutuksen. Ei tasannut edes 2030 jälkeen, vaan vielä vaan kasvaa. Lähdetään niin alhaiselta lähtötasolta. Ja osassa Afrikkaa. Vaikka joissakin teollisuusmaissa lähettäisiin veivaamaan takaisinpäin, eli kotieläintuotannon kulutusta alaspäin, niin kokonaisuraa tästä harjoituksesta, voitte itse sen katsoa raportista, on se, että 2030-luvulla vasta lähtisi tämän harjoituksen mukaiset globaalit kasvihuonekaasupäästöt ruokataloudesta laskuun. Ja tykättiin me siitä Suomessa tai ei, niin Aasiassa kotieläintuotteiden kulutus kasvaa vielä lähivuosikymmenet. Ja globaalisti jopa ainakin 2030-luvulle. Aika vaikea on sitä täältä käsin kääntää. Pientä tuottavuuslisää Suomen osalta tänne laitettiin. Ja tuloksena on se, että
että toki meillä kotimarkkina orientoitunut maatalous tuottaa silloin selvästi vähemmän kotieläintuotteita, vähemmän rehuviljaa, kuten ohraa, tähän muutamia poimittu. Ja täällä ei maidon vientimäärät ei nyt ihan pidä paikkaansa. Täällä on menty on otettu huomioon se, että menty jauheiden vientiin juustojen ja muiden sijasta aika pitkälle, ja se ei nyt mene ihan oikein tässä kuviossa, mutta merkittävää on näissä tuloksissa se, että vaikka me tässä harjoituksessa pienennettiin esimerkiksi tuotantosidonnaisia tukia reippaasti, kun kerran vähemmän tarvii tuottaa, niin meidän edelleen tiettyä vientiä maitotuotteissa ja no näissä jauheissa ainakin ja sitten joissakin muissa maitotuotteissa ja viljassakin edelleen on, koska muualla maailmassa kysyntää edelleen on merkittävässä määrin. Itse asiassa viennin osuus meidän tuotannosta saattaa jopa vähän kasvaa. Riippuen hintatasosta. Se on hyvin herkkä hintatasolle, mutta meillä ei pudonnut maidon tuotanto kolmannekseen, vaan reiluun, vain vähän yli puolella. Samaten lihan tuotanto jäi ehkä pikkasen korkeammalle tasolle kuin kolmannekseen 2050. Ja kysymys onkin siitä, että mikä on kansainvälinen työnjako, jos mennään hyvällä työnjaolla kestävämpään ruokajärjestelmään. Meillä on maata ja resursseja, mitä käyttää, mutta onko se kestävää ja maksetaanko sitä markkinoilla sellaista hintaa, että tämä voisi tällainen toteutua. Ja se, että mitä me tuotetaan kotimaassa, niin on hyvin mielenkiintoinen kysymys. Sitä tutkitaan muissa hankkeissa, esimerkiksi STN Food-ohjelmassa alkaa Just Food-hanke, missä lukee on mukana, ja katsotaan tarkemmin, mitä täällä tuotettaisiin, missä asennossa meidän ulkomaankauppa olisi ja mikä kansainvälinen työnjako. Mutta jos mennään ihan loppuun tässä harjoituksessa, mitä on toistaiseksi julkaistu, niin tällä sapluunalla, erittäin radikaalilla dietimuutoksella, me päästäisiin maataloussektorin päästöissä alle puoleen, 2,8 megatonnia vuodessa. Reippaasti alle puoleen 2050 mennessä, mutta ei päästä kovinkaan häävisti siihen, että 2030 mennessä vähennettäisiin 39%, niin kuin taakanjakosektorin velvoite on. Että kyllä nyt vaan niin kuin 10 vuodessa päästään aloittamaan jotakin muutosta ruokajärjestelmässä, mutta se muutos kiihtyy vasta 2030-luvulla, koska meillä on investointisyklit pitkiä ja meillä markkinoiden muutos kestää. No sitten tässä oli sellainen oletus, että vajaa puolet vapautuvasta peltoalasta, kun peltoa vapautui noin 600-700 000 hehtaaria, niin 250 000 metsitetään ja siitä saadaan pieni hiilensidonta tai tämmöinen niin kuin negatiivinen päästö sitten aikaiseksi lopussa tuolla. Enemmänkin ehkä voisi metsittää, mutta tämä 250 000 hehtaaria tarkoittaa sitä, että 8300 hehtaaria joka ikinen vuosi vuodesta 2021 eteenpäin. Että ei mikään pieni urakka. Että kyllä siellä 4H-laiset saa kiirettä pitää. Eli tässä on tämä johtopäätös. Me ei päästä kovin äkkiä vähähiiliselle uralle. Joka puolella pitää tehdä sen eteen töitä. Ja mikä Suomen rooli on tässä globaalissa asetelmassa, niin se on hyvin paljon auki. Jos on osoitusta siitä, että kestävästi voidaan tuottaa, niin miksi ei voida tuottaa myös vientituotteita. Samaan aikaan me joudutaan todennäköisesti tuomaan paljon pähkinöitä, paljon palkokasveja, jotka ei täällä kovin hyvin kasva. Ja kuinka kestävästi ne tuotetaan ja missä? Esimerkiksi Kaliforniassa on jatkuva puute vedestä. Ja siellä tuotetaan iso osa maailman pähkinöistä. Tuleeko ne Kaliforniasta vai mistä ne tulee? Tässä tärkeimmät, eli näitä tämmöisiä skenaarioita tullaan hinkkaamaan moneen kertaan eri palasia yhteen eri hankkeessa. Kiitoksia. Kiitoksia paljon. Meillä on tuossa lopussa aika runsaasti vielä keskusteluaikaa, niin ehkä siirrytään seuraavaan alustukseen, jonka pitää Mikko Rahtola, Soil Food. Montako minuuttia saan? Saat sen kymmenisen minuuttia. 4. Eikö onko sinulla 4 vaan? 4. 4, no niin. No, tässä on lopussa pari lyhempää, joo. Tämä on mennyt nyt joo. Joo, terveisiä vaan kaikille. Rahtola Mikko, tämmöinen kierrätysesimerkki itsekin. Tuossa vielä kesäkuussa olin Luonnonvarakeskuksessa ravinteiden kierrätyksen kärkihankekoordinaattorina ja nyt sitten kierrätettynä yritysmaailman puolelle. Soil Food Oy:hyn ja vähän tämmöinen sanoista tekoihin, katsotaan mitä voisi olla sitten tämmöinen ilmastotyö ja kiertotalous yritysmaailman tasolta. Ja
Ja mä itse asiassa otan tuosta, kun aika oli paljon esitystä, mutta mulla oli täällä varmaankin tuo Soil Foodista. Yritys on varsin nuori, 2016 oikeastaan käynnistynyt ja jotain lukuja tuossa. Liikevaihto mennyt jo yli 5 miljoonaa ja 30 henkeä töissä, eli varsin nopeasti lähdetty kasvamaan. Ja se oikeastaan lähtenyt se koko idea viljelijöiltä. Meillä on hyvin suuri osa työntekijöistäkin on viljelijöitä. Ja siellä on niin kuin kolme asiakasryhmää viljelijöiden lisäksi, tai oikeastaan niin kuin kohderyhminä niin on myöskin teollisuus, josta tulee sitten nämä raaka-aineet ja sitten viljelijät ja teollisuudessakin tietysti useita eri sektoreita, eli metsäpuoli, elintarvikesektori kaikkinensa ja energiasektori, eli sieltä sitten välitetään näitä kierrätysravinteita. Ja tuossa hiukan noita määriä katselin, mitä meillä vuositasolla liikkuu, eli kuituja, jos tämmöisenä helppona yksikköinen kuin täysperävanurekkoja, niin semmoinen 1000 rekkaa erilaisia metsäteollisuuden kuituja välitettiin maatalouteen, kalkkeja, semmoinen vajaa 500 rekallista ja sitten lietteitä kanssa reilu 1000 rekkaa, eli aikamoisista määristä puhutaan jo. Ja tekee tietysti sen, että nämä monet tuotteet on aika lailla paikallisia, logistiikka on keskeisessä osassa, eli eri puolilla maata tuotteet voi olla erityyppisiä. Ja oma työnkuva liittyy juuri siihen, että miten tämä homma muutettaisiin kansainväliseksi, globaaliksi. Erittäin mielenkiintoinen haaste, toistaiseksi pyöritty aika pitkälti täällä kotimaan markkinoilla ja katsotaan nyt sitten, että miten pystytään vastaamaan niille. Tuossa tehtävänannossa oli hiukan, että mitä innovointeja tai kiertotalouden ratkaisuja yritys voi maanparannuksen ja hiilivarastohoitoon tarjota, niin oikeastaan mietin sitä, että mitkä ne innovaatiot on, että miksi Soil Food on kasvanut nyt eikä aikaisemmin, mikä siitä on niin kuin tehnyt sen kasvun ja näyttää, että sitä kasvua on edelleenkin. Ja sanoisin, että yksi on se, että lähdettiin miettimään sitä asiaa niin, että tavoite on maanviljelijöiden peltojen hyvä kasvukunto, eli tarjotaan niin kuin viljavuutta ja kasvukuntoa, ei niinkään ravinteita pelkästään, eli siinä on tullut se hiili mukaan ja tämmöinen Soil Food Web, eli siis mikrobitoiminta ja rakenne siihen peltoon, että niistä kaikistaan se sadonmuodostuskyky sitten muodostuu. Ja ehkä vielä tärkeämpi innovointi olisi tämmöinen palvelumalli, eli ei varsinaisesti välitetä tuotteita, meillä ei ole omia tuotantolaitoksia. Pyritään toki aika pitkälti tekemään yhteistyötä siellä alkupäässä, olemaan miettimässä jo niitä prosesseja niin, että se kierrätys onnistuu, ettei sotketa ikään kuin huonoja aineksia parempilaatuisiin kierrätettäviin. Eli palvelumallista tässä on kysymys, miten pystytään palvelemaan molempia päitä, helpottamaan molempien asiakasryhmien elämää. Ja sitten ehkä semmoinen sektorien välinen business, eli hyvin paljon on edelleen sitä siiloissa liikkumista, ja itsekin olen jäänyt miettimään sitä, että meillähän käytännössä metsäteollisuudesta ja metsäpuolella käy niin, että sieltä lähtee isoja määriä, todella isoja määriä biomassaa, josta iso osa lähtee maailmalle, sieltä ei tule juurikaan sitä metsäpuolen kierrätystavaraa takaisin meille, ja sitten taas maatalouspuolella on niin, että meillä tulee varsin merkittäviä määriä rehuja, joko kokonaan ulkomailta tai sitten toiselta tiloilta jollekin alueelle, jossa on kotieläintuotantoa, eli ravinteita seilaa laivalla isoja määriä, ja samalla tilalla saattaa olla niin, että metsästä lähtee ja pellolle tulee, mutta se yhteys ei täysin toimi, ja tätä dilemmaa myöskin Soil Food pyrkii sitten ratkaisemaan. Tämmöinen ehkä olisi ne kolme innovaatiota. Sitten voi vielä näyttää tuohon loppuun, niin meillä on aika aktiivisesti myöskin tuohon tutkimus- ja tuotekehitysosioon satsattu. Eli ajatus on siinä, että pystytään myöskin todentamaan sitten ne vaikutukset siellä pellolla. Eli tämmöisessä hankkeessa nyt tällä hetkellä mukana ja tietysti hankkeita haetaan ja etsitään. Eli yli 10% panostettu liikevaihdosta tuohon tuotekehitystutkimuspuoleen. Meillä on siellä oma osasto ja haetaan nimenomaan sitä tietotaitoa, että miten nämä erilaiset, joskus hiukan hankalatkin kierrätettävät materiaalit, miten ne siellä pellolla toimii, minkälaisiin kohteisiin niitä tarvitaan. Ja sanoisin, että se tietotaito on tämä, mikä tässä niin kuin ikään kuin sitten kaupataan. Tämä oli ehkä lyhyesti tämä Soil Foodista. Tulette varmasti kuulemaan jatkossa vielä sitten lisää. Kiitoksia Mikko. Ja sitten meillä on toinen yrityspuheenvuoro, vai oliko tähän nyt suoraan joku
kysymys. Me voidaan jatkaa sitä keskustelua, kun me saadaan tuossa tuohon lopussa vähän väljempää aikaa. Mutta nyt olisi seuraava yrityspuheenvuoro, ja sitä nyt tulee pitämään Aimo Turunen Mato ja Multa nimisestä firmasta, ja turvemaiden päästöjä vähentävää yritystoimintaa ilmastoviisaita kasvualustaratkaisuja. Olepa hyvä. Tämä tarina oikeastaan alkaa semmoiselta vuodelta kuin 1983. Mä olin Afrikassa metsittämässä niitä aavikoita, siellä hiekkadyynejä, ja täältä Suomesta kuskattiin sinne taimitarhalle niin turvetta. Ja siellä oli valtava pula itse asiassa tästä kasvualustasta. Silloin minulle pasahti päähän, että kun siellä kariketta oli ja sitten tämmöisiä korsimaisia heinäkasveja aika paljon, ja minulle pasahti päähän siellä, että okei, että näistähän voitaisiin tehdä kasvualustaa. Mutta kun minulla ei ollut yliopistotason koulutusta, niin minulta naurettiin pihalle ja maanrakoon, niin kuin Kalevalassa. Ja sen lisäksi niin siihen aikaan niin turve oli kuitenkin aika hyvä kasvualusta. Ja sitä pidettiin, että se on hirmu hyvä tuo. Mutta jos me ajatellaan sitä, että mikä varasto meillä on olemassa, joka happanee koko ajan tuonne järviin ja saastuttaa järviä, niin on tämä järviruoko. Tuossa minulla on pussi, sen voisi panna kiertämään sen pussin. Siinä on valmis tuote, siinä on 1/3 vihreänä murskattua järviruokoa ja 2/3 talvikorjattuna, sitä kuivattuna olevaa. Ja niin kuin huomaatte, että siinä väkisessä siellä on myöskin hiiltä aika rajusti, koska tuo rakeisuus on, siellä on vielä niitä pikkupätkiä, jotka eivät ole vielä missään tapauksessa niin sanotusti maatuneet kokonaan. Mutta tuossa on suurin piirtein tämmöinen niin kuin haarukoite, että minkälaisista määristä silloin on kysymys pelkästään tuon fosforin osalta, ja sitten vielä sen, että siellähän on myöskin muita ravinteita aika paljon. Ja tämä, että kun tuossa nyt nähdään tuon Pienrautjärveltä tuo järvikuva, se kasvaa kohta umpeen muuten ruokoa. Ja tuossa tuo ruokosaanti murskattuna niin on suurin piirtein tuommoinen 25 kuutiota hehtaarilta. Se on valtava. Tämmöisiä on tuolla Mynälähdellä ja niin kuin merenrannikolla ja tuolla Halikon lähellä samanlaisia kasvustoja. Miksi me otetaan pois sitä, kun se happanee kuitenkin tuonne järviin? Otetaan se pois ja pannaan turpeen korvikkeeksi, kivivillan korvikkeeksi. Tämä Kaarina Kankaanrinta. Kun me hänelle kerroin, että me syödään 2/3 sellaista kurkua ja tomaattia, joka on kasvatettu kivivillassa, eli käytösti katsoa vain ravinneliemessä. Tuntuuko hyvältä? Ei tuntunut olevan hyvää. Me pystytään kaikki se korvaamaan tällä, ihan täysin. Tässä tosiaan kaikki on kertoneet tätä, että mitä pitäisi tehdä. Mie kerron nyt, että miten me voidaan se tehdä. Tämä on ihan täysin hyvä mahdollisuus. Sitten puhutaan tästä, että pitäisi panna uusia peltoja kasvattaa. Lasketaanpas paljonkaan kattoja täällä Helsingissä. Me pystytään kasvattamaan myöskin vihanneksia ja tällaisia niin noissa katoilla täysin. Esimerkki löytyy Savoin ravintolat tuossa, on se Espakos, joo. Siellä on 4 vuotta nyt kasvatettu tuossa ruokopohjaisessa kasvualustassa, eikä ole vaihdettu vielä kertaakaan.
pikkusen on vain lisätty. Ja tietenkin ravinteet sinne. Tässä ihan pikkusen tuosta noista suuruusluokista, mitä on nyt sitten saatu, Kristiina ja niin tietää siitä vähän enempi, mutta tuolta kuitenkin niin on kysymyksessä aika isosta määristä. Kokonaisuudessaan pystytään kattamaan Suomen kasvihuone tarve tästä kasvualustasta. Ja me puhutaan siitä, että meidän pitää istuttaa puita. Istutetaan puita. Missä ne taimet kasvatetaan? Turvepaakussa. Miksi me ei kasveta tässä? Eli me, niin ajatellaan se, että ja Sipilä sanoi, että kasvatetaan, istutetaan 10 miljoonaa puuntaita. Se tarkoittaa 4000 hehtaaria suurin piirtein uutta metsämaata. Toki niistä huonosta pellosta niistä voidaan tehdä. Mutta tosiasiassa sitä määrää ei Suomesta löydy. Me on metsäkoulutuksen kuitenkin saanut sen verran. Mä tiedän, ensin olin 14 vuotta suunnittelijana. Tästä se pystytään tekemään. Meille jää vielä vientiinkin. Missäs mulla oli? Tuossa. Meille jää vielä vientiinkin tätä. Ja kun kauppa ja Puutarha ja Kauppalehdessä oli kevättalvella 2018 tehty tutkimus, mikähän tämä oli tämmöinen IPS Summit 2018. Siellä niin kasvualustamarkkinat tulevat kolminkertaistumaan. Tällä hetkellä koko maailmassa käytetään turvetta 40 miljoonaa kuutiota. Se tulee kasvamaan 2050 mennessä 80 000 kuutioon. Aika valtava määrä. Eli kokonais tämmöinen tarve tulee tuosta 50 miljoonasta kuutiosta 244 miljoonaan kuutioon. Tehdään bisnestä. Meillä on valmis sapluun. Sen verran Kiteen matosten mullasta, että 2010 myötä perustettiin ja 8 vuotta aika intensiivisesti ollaan tätä kehitetty ja mantu rahaa aika rutosti. Jos lasketaan, että me on 8 vuotta, 9 vuotta tehnyt palkatta töitä, niin aika monta 100 000 on pelkkä palkkakustannus on tuohon laitettu. Mutta kuitenkin näin me ollaan possakkaa tehty. No se, että mitä me nyt tarvitaan. Nyt me ei tarvittaisi muuta kuin se, että jostakin saataisiin vähän pääomaa, että tuo raaka-ainehuolto pystyttäisiin järjestämään. Tämä on leikkipeliä, mitä nykyisin tehdään tämmöisillä pikkuveneillä ja yritetään leikata ja korjata ja sitten käsipelissä vejetään maalle ja sitten säretään huvilohen nuo tiet ja sen semmoiset. Miksi me otetaan sinne syvälle päin ja viedään lautalla tuonne satamaan ja sieltä sitten jatko. Tässä oli Pohjois-Karjalasta se turvemaista oli kuva kartta. Aika hyvin Kiteelle voitaisiin ihan hyvin niin joku tuommoinen 20 000 kuutioa käsitellä näitä järvimassoja. Ja sitten entäpäs jos ne turvemaiden, mitkä turvetuotannosta niin vapautuu ne maat, laitetaan ne kasvamaan järviruokoon ja ruokohelppeen. Niin tällä tavalla mahdollisesti saadaan ja saadaankin siirtymäajalla, jos kerran turpeesta pitää luopua, niin myöskin hiilineutraaliksi turvetuotanto. Samat kaverit pystyvät tekemään töitä, maanviljat vähän, itse asiassa vielä vähän enempi. Eli mahdollisuudet on itse asiassa aika valtavat. Siinä on muutamat niin kuin hyödynsaajat, mutta minä näkisin, että Suomelle tämä olisi valtava imagohyöty. Me pystyttäisiin luopumaan niin hyvin lyhyellä ajalla tällä kasvualustoissa niin turpeesta ja kivivillasta. Tämä on täysin mahdollista. Näin. Raivataan näitä tarpeen mukaan ja otetaan ne hyötykäyttöön ja sitten nämä niin sanotusti huonokuntoiset märät pellot, niin kasvatetaan niissä ruokoa
ja niin järviruokoa kuin tuota ruokohelpeäkin. Eli näin. Puhalletaan yhteen hiile ja aloitetaan tuosta 4000 hehtaarista. Me joo, Aimo Turunen tosissaan Kitteeltä. Kiitoksia. Kiitoksia. Nyt meillä alkaa tämä loppukeskusteluvaihe, mutta olisiko tässä heti näihin alustuksiin, joita tässä viimeksi on kuultu, niin kysymyksiä, kommentteja suoraan. Ja sillä välillä mä pyytäisin, että jos vaikka sä voisit Raisa kaivaa sen tutkimustarvelistauksen, mitä meillä oli vähän pohjana tuolla, niin voidaan sen pohjalta tuo loppukeskustelu sitten vetää. Mutta olisiko näihin alustuksiin tai yrityspuheenvuoroihin jotakin kommentteja, kysymyksiä, tarkentavia huomioita? Sieltä aloitellaan. Niin mehän ollaan rahoitettu tosi paljon näitä erilaisia ruokahankkeita ja vieläkin se ongelma on se, että millä me saadaan se korjuu silleen taloudellisesti kannattavasti tehty, että se on se iso haaste. Ja sitten siinä on myös näitä mahdollisuuksia, jotka liittyy biokaasutukseen, jotka voisi myös tulla kysymykseen, mutta tämä korjuu on edelleen ongelma. Sanoi Maisa Tapio Biström, MMM. Sitten oli, siellä oli. Joo, Marja Kokkonen, maa- ja metsätalousministeriöstä. Tolvasen Annelle itse asiassa kannustuspuheenvuoro ja kysymys samalla. Eli totesit, että tarvitaan tarkkoja kriteereitä, kun luodaan näitä hiilikompensaatiojärjestelmiä, ja siinä varmasti olit ihan oikeassa. Niin, ja totesit, että teillä on niinku uutena avauksena näiden laskentamallien luominen, eli niinku erilaisille metsänkäsittelymenetelmille. Niin, joo, mutta totesit, että on jo niinku, tehty tai luke on niinku hyvin pitkältä siinä, ja sitten totesit uutena avauksena sen, että erilaisille niinku, että tarvittaisiin myös muita laskentamalleja. Ja tämä on just se, mitä todella niinku tarvittaisiin, ja se tuli jo viime viikollakin, viimeksi nyt esille, kun kuultiin ihan näitäkin tahoja, jotka tarjoavat jo tällä hetkellä näitä kompensaatiojärjestelmiä, eli faktaa pohjalle siitä, että mitä esimerkiksi jatkuva peitteinen metsän kasvatus tai mikä se sitten metsän käsittelymenetelmä sitten olisikaan, niin tuottaa hyötyjä, koska sitä tietoa tarvitaan pohjalle. Kiitoksia. Oliko siellä ainakin täällä nurkassa on? Annetaanpa tänne. Kiitos. Juha Hakkarainen, MTK. Kokkosen Marjan kanssa täsmälleen samaa mieltä. Eli meillä on erilaisia toimenpiteitä, varsin pitkä lista, joita voidaan käyttää siihen kompensaatioon ja hiilensidontaan. Ja silloin, että meillä olisi mallit ja laskelmat siitä, että mitä ne tarkoittaa, että ne on kustannustehokkaita. Niin kuin täällä todettiin, että toimien pitää olla kustannustehokkaita. Että minkälaisia toimia kannattaa ja pitää tehdä. Ja jos ja kun tehdään kompensaatiomekanismeja tai kehitetään markkinoita, niin että meillä olisi sitä tietoa, että minkälaisilla malleilla ja toimenpiteillä kannattaa mennä eteenpäin. Heikki Granholm, maa- ja metsäministeriö edelleen. Tuohon Kaimalehtosen maankäyttösektori uraan ja päästövähennyspolkuihin 2050 saakka, niin ehkä semmoinen niin kuin ennakkoaavistus on, että kun nykyisessä hallitusohjelmassa on kirjattu tämä, että Suomi olisi hiilineutraali vuonna 2035, niin semmoinen ennakkoaavistus ja kenties varoitus myös Luken suuntaan, että aika lyhyellä aikavälillä tullaan tarvitsemaan taas uusia tarkasteluja. Että se, mikä aikaisemmin oli tämä päästövähennyspolku vuoteen 2050 mennessä, niin nyt sitä sitten kiristetään 15 vuotta eteenpäin, että semmoinen niin kuin ennakkoaavistus, että kun tätä kokonaisuutta tullaan tarkastelemaan lähikuukausien aikana, niin varmaan tämä niin koko maankäyttösektori, niin maatalous, maankäyttö kuin metsätkin, niin se tulee näihin tarkasteluihin taas uudelleen. Että näiden uusien skenaarioiden teko, niin tämä on vaativa ja tehtävä. Ja tietysti me toivotaan, että Luonnonvarakeskus on näistä taas mukana, että kun se tietopohja osaaminen kuitenkin sieltä tulee. Kiitos. Tämä oikeastaan johdattikin aika mukavasti tähän tutkimus- ja kehitystarpeisiin, joita ajateltiin tässä, että voitaisiin pohtia. Ja niitä on alustavasti tässä nyt nostettu esille. Ja
koska meidän hallituksella, niin kuin tiedetään, niin on erittäin kunnianhimoiset ilmastotavoitteet, niin se on siellä hallitusohjelmassakin enempi tai vähempi suoraan sanottu, että siellä tarvitaan myöskin aika merkittäviä niin kuin tutkimus- ja kehittämispanostuksia, että meillä on paljon asioita, joita meidän täytyisi vielä selvittää ja tutkia, että me päästään niihin kunnianhimoisiin tavoitteisiin, ja siellä todennäköisesti sitten tässä varmaan seuraavien viikkojen aikana selkiytyy, että onko siihen jotakin tai minkälaisia niin kuin ihan konkreettisia resursseja siihen tutkimuspuoleen sitten suunnataan, mutta joka tapauksessa varmaan jotain sieltä tulee niin kuin tutkimuspuolelle. Tuleeko sieltä jotain tutkimusohjelmaa vai mitä se tulee ja miten se toteutetaan, se on vielä vähän niin kuin auki. Mutta joka tapauksessa on ihan hyvä, että ollaan jo miettimässä sitä, että no mitä sitten niin kuin tarvitaan, mihin se mahdollinen lisäpanostus tutkimukseen sitten käytetään. Ja sitä nyt tässä ollaan niin kuin vähän pohdittu ja mietitty, ja voisin kysyä, pystyisikö sä Raisa vähän niin kuin taustottaa tätä, että miten tämä lista, millä logiikalla tätä listaa, joka tuolla seinällä näkyy, niin on niin kuin rakennettu tähän. Mä yritän käyttää lyhyen puheenvuoron, että muillekin jää aikaa kommentoida. Tästä on ehkä siemenet jo virkamiesvalmistelusta, minkälaisia toimia hallitusohjelmassa on, ja sitten tänne tänään valmisteltujen esitelmien tai muiden lukessa ja meidän yhteistyökumppaneiden kanssa käydystä keskustelusta nostettu, että näihin kolmeen teemaan, että mitä konkreettisia tutkimusaiheita meillä olisi. Nämä oli keskustelun pohjaksi, ei mikään kaiken kattava luettelo, vaan enemminkin kommentoitavaksi. Ja nyt kun yleensä tutkimustarpeesta, Luken kannalta me nähdään ehkä se niin, että jonkinlainen maankäyttösektorin ilmastotoimien tutkimusohjelma olisi tarpeen, jossa pitäisi olla se tutkimuspilari, niiden laskentamenetelmien ja todentamismenetelmien kehittäminen yhtenä komponentina, mutta nämä muuten. Mutta sellainen ohjelma, jossa myöskin sitten pilotoittaisi, vietäisi ne käytännöt ja tiedot ihan oikeasti yrityksille ja maa- ja metsätalouden yrittäjille. Et ilman niinku semmoista suoraa ketjua toteuttamiseen, niinku tämä ei pelkästään viranomaistoiminnalla ja tutkimuksella tule. Sitten mä haluaisin ottaa tuosta keskustelusta, jos sallitte vielä, niin taimiteko-hankkeesta esimerkin, että siinähän on Luken tekemät laskelmat taustalla. Kokonaisuus perustuu täysin vapaaehtoisuuteen, että se ei ole mikään niin kuin kansainvälisen sertifiointijärjestelmän läpikäynyt, vaan että luottamusta kotimaisiin toimijoihin sisältävä konsepti, jossa siis maanviljelijä, jolla on peltoa, niin saa sen metsittämisen kustannuksitta. Mutta eihän tämä etene nykyisen ohjauskeinojen aikana, koska se viljelijä saa siitä peltona pitämisestä tukea. Et kyllä tässä niinku oikeasti on tämmöisiä niinku käytäntöjä ja tätä ohjauskeinojen hiomista niinku paljon edessä. Ei pelkästään riitä, että meillä on laskentamenetelmä ja viljelijälle ilmaiseksi tarjotaan metsittäminen vai joku muu. Okei, toi kellon hälytys oli vähän siinä mielessä huolestuttavaa, että meidän varmaan pitää poistua täältä kello 16, eikö se ole näin? Elina tuolla vähän viittilöi siihen malliin. Joo, tuossa meidän ohjelmassa vaan oli niin kuitenkin väljemmin, että oltaisiin puoleen saakka oltu, mutta otetaan tässä sellainen ripeä loppukeskustelu tähän kohtaan, ja voi kommentoida tai jotenkin muuten tätä tutkimus- ja kehittämistarveproblematiikkaa. Juha Hakkarainen, tämä on niin mielenkiintoinen aihe, että olen koko ajan äänessä. Toi on hyvä lista, ja tietysti kun nyt noita viedään eteenpäin, niin se vähän tuohon Raisan kommenttiin tai taustutukseen liittyen, että kun meillä on regulaatiota, meillä on politiikkatoimia, meillä on julkista tukea, ja sitten meillä on markkinoita, että kun kehitetään sitä regulaatiota ja julkista tukea, niin ettei suljeta markkinoiden kehittymistä pois siinä työssä. Hyvä. Sitten seuraava kommentti. Joo, hyviä tutkimusaiheita, ja en tiedä, olisiko se nyt tällä agendalla, vaan ylipäätään niin tämmöisenä monikäytön ja monitavoitekriteeristön ihmisenä, niin aina toivoisin, että tässä hiilikeskustelussa ei unohdeta niitä muita hyötyjä. Erityisesti monimuotoisuus on ihan yhtä paljon tapetilla tällä hetkellä globaalisti ja Suomessa, ja huomioidaan ne yhtä aikaa, koska joskus ne tavoitteet voi olla ristiriidassa näillä keskenään, ainakin lyhyellä aikavälillä, niin että kun halutaan tehdä ilmastoasioita lyhyellä aikavälillä, niin voidaankin lyödä monimuotoisuutta nilkkaan. Että näitä asioita huomioitaisiin sitten näissä tutkimustarpeissakin.
Hyvä pointti. Tässä pitää ottaa huomioon erinäköisiä asioita. Et jos kaikki lehmät otetaan pois meidän maatalousmaisemasta, niin mitä se esimerkiksi merkitsee sitten monimuotoisuudelle? Tämmöistä itse olen joskus miettinyt. Jussi Knaapi, mä edustan tällä hetkellä tässä puheenvuorossa FICA, eli Suomen CA-klubi, Suomen suorakylväjät ja nämä regeneratiivisen maatalouden harrastajat. Mulla on teille hyvä uutinen. Tekemällä nämä kaikki temput parhaalla mahdollisella BAT-käytännöllä, me voidaan vastata teidän kaikkiin murheisiin, mitä liittyy peltoviljelyyn. Olkoon se sitten sitä suonurmea tai kivenäismaata. Takainen alleviivaa, että me päästään tilanteeseen hyvin helposti, jossa me sidotaan hiiltä peltomaahan plus tuotetaan tehokkaasti ja vähemmin kustannuksiin ja vähemmin ympäristöpäästöjä. Ja me ollaan hyvin paljon tästä myöskin lukien ihmisten kanssa juteltu ja ollaan niin kuin menty eteenpäin koko ajan. Eli tässä on tullut semmoinen henki meille, että meillä on niin kuin ongelma tässä. Ja mun mielestä tämä on erittäin huono kehittämislähtökohta. Ja mä haluan kääntää sen ihan toisinpäin, meillä on vaan mahdollisuuksia. Ja miettikääpä semmoista hommaa, että kahtena vuonna koko Eurooppa on ollut ihan siinä ja siinä, ettei siellä tapahdu erittäin suuria maaperän kuivuuteen liittyviä ongelmia, myöskin globaalisti. Ja mä näkisin sen meille niin kuin vahvuutena, että me voidaan Suomessa näillä hyvillä vesivarannoilla, mitä meillä siis, mä puhun maaperän vedestä myöskin, oikein toimia, niin me voidaan ihan oikeasti olla se ruoan tuottaja, eikä vaan niin kuin ajatella, että voi että kun saataisiin lisää metsää. Meillä on sitä muuten aika paljon jo. Hyvä. Muita ajatuksia tähän kohtaan. Tietysti tässä niin kuin Luke on osoittanut nyt tässä seminaarissa, erityisesti Luken tutkimus on tuottanut valtavan määrän tietoa, mikä on relevanttia, mutta tietysti muistutan sitten sitä, että meidän näiden isojen haasteiden, tutkimus- ja kehittämishaasteiden niin kuin selättämiseksi meidän täytyy kyllä valjastaa koko suomalainen tutkijayhteisö ja jopa sitten kytkeä se niin kuin kansainväliseen tutkimukseen, koska me ei muuten siitä niin kuin selvitä, että jonkunnäköistä niin kuin tutkimusyhteistyötä ja konsortiotyötä tässä nyt on ihan vääjäämättä tehtävä. Ja tietysti jos joku tämmöinen tutkimusohjelma saataisiin liikkeelle, niin sehän antaisi niin kuin välineitä tehdä sitä yhteistyötä kotimaisella ja jopa niin kuin kansainvälisellä tasolla. Olen Ari Kootunen Suomen seaviljelyyhdistyksestä ja minun ajatuksenani on ottaa viljelijät mukaan myös tähän työhön ja hyödyntää heidän kokemuksia. Meillä on nytkin menossa tämmöinen suorakylvöviljelijäkyselytutkimus ja sieltä on saatu erittäin arvokasta tietoa. Ja nyt on tämä suorakylvö ja tämä kasvipeitteisyysasia ollut pinnalla, niin Suomessa on viljelijöitä paljon CA-viljelyyhdistyksessä, joilla on jo yli 20 vuoden kokemus tästä asiasta, että tätä tietotaitoa kannattaisi hyödyntää myös sitten yleisesti tässä asiassa ja yhteistyötä Luken kanssa toivotaan. Kyllä, tämä oli erittäin hyvä lisäys ja täydennys tähän, että me täytyy tehdä tämä homma sillä tavalla, että niin kuin nämä tiedon loppukäyttäjät ja sitten näiden toimenpiteiden toteuttajat on heti alkuvaiheesta mukana tässä, ettei pääse niin kuin tavallaan irtoamaan jalat maasta ja mennä johonkin semmoiseen suuntaan, mikä ei sitten ole niin kuin enää todellisuudessa mahdollista edes. Nyt mä luulen, että me ruvetaan olemaan niin kuin aika lähellä tämän tilaisuuden loppumista. Tässä vaiheessa kiitän oikein paljon kaikkia alustajia tosi hyvistä ja napakoista aikataulussa mukavasti pysyneistä puheenvuoroista ja kiitän myöskin aktiivisesta keskustelusta ja hyvistä kysymyksistä ja kommenteista ja hommahan jatkuu tai tietysti tähän jää, että tässä on vielä paljon työtä edessä, mutta näinhän tämä aina askel askeleelta menee, että keskustellen ja asioita yhdessä pohtien päästään niin kuin eteenpäin. Ja minulla eräs vanha esimies sanoi, kun lähti eläkkeelle, niin tämmöisen hyvän neuvon nuoremmille, että jos joku urakka tai tehtävä
tuntuu niin kuin kauhean vaikealta lähtökohtaisesti, niin hän oli pikkutyttönä saanut hirveän ämpärillisen perunoita kuorittavaksi, ja hän oli melkein itkeskellyt sitä, niin sitten oli hänen äitinsä sanonut, että peruna kerrallaan siitä lähdetään, niin kyllä ne siitä sitten tulee kuorittua. Tältä pohjalta kannattaa meidänkin tähän suhtautua. Kiitoksia paljon.